All right. Oikein hyvää huomenta kaikille aamuvirkuille ja lämpimästi tervetuloa tänne köyhyys- ja ruoka-avun tarve eri elämäntilanteissa -webinaariin. Me ollaan täällä yhdessä nyt sitten tästä 9:00 to 12:00. Mun nimi on Maria Pettersson ja ensinnäkin toivotan teidät oikein lämpimästi tervetulleeksi. Tänään me puhutaan köyhyydestä ja ruoka-avusta. Ja me tarkastellaan sitä kolmesta eri kulmasta. Ensin me kuullaan, mitä on köyhyys- ja ruoka-avun tarve tänään lapsiperheiden, opiskelijoiden, työttömien ja ikääntyneiden näkökulmasta. Sen jälkeen pidetään pieni tekninen tauko, minkä jälkeen kuullaan kuntien, hyvinvointialueiden ja valtion kuvaukset siitä, että miten ne on ryhtyneet taklaamaan ruoka-avun tarvetta. Ja koska kaikki tietävät, että ruoka-apu ei sinällään yksinään poista köyhyyttä, niin me kuullaan kolmannessa osiossa arvioita siitä, että mitä ruoka-apu, oikeus ruokaan ja toimeentuloon, miltä nämä näyttää ihmisoikeusnäkökulmasta. Ja täällä on paikalla siis kuntien ja hyvinvointialueiden ruoka-avusta päättäviä, ruoka-avun valtionavustushankkeita koordinoivia ihmisiä hyvinvointialueilta, järjestöistä, ruoka-avun piirissä toimivia henkilöitä, vapaaehtoisia ja muita köyhyydestä ja ruoka-avun tarpeesta tai sosiaaliturvasta ja auttamisesta kiinnostuneita. Lämpimästi tervetuloa teille kaikille. Tästä käytännöstä sen verran, että tämähän siis järjestää Suomen Punaisen Ristin ruoka-avun järjestökoordinaation kehittämishanke. Tämä tilaisuus tallennetaan ja tässä esitettävät esitykset niin jaetaan teille sitten jälkikäteen. Tiedoksi sen verran, että tilaisuuden puhujien mikit ja kamerat on kytketty päälle ja muun yleisön mikrofonit ja kamerat puolestaan on kytketty pois päältä, eli jos et ole puhuja tässä seminaarissa ja yrität saada kameraa päälle, niin etpä saa. Se johtuu siitä, että me ollaan se täältä suljettu. Voitte kuitenkin yleisön edustajat osallistua tähän chatissa. Sinne voi kommentoida, sinne voi myös esittää kysymyksiä ja joitain niistä sitten toivottavasti meillä on aikaa myös kysyä meidän puhujilta. Toivottavasti kaikilla tekniikka toimii. Jos tekniikka lakkaa toimimasta, niin sitten vaan kylmän rauhallisesti lonkaatte ulos ja sitten tuutte takaisin sisään. Me päästetään teidät kyllä palaamaan. Ja nyt me aloitetaan Eero Rämön, Suomen Punaisen Ristin uuden pääsihteerin avaussanoilla. Eero, jos kuulet meitä, ole hyvä ja ota paikkasi. Kiitos paljon, Maria. Kuulen teitä, toivottavasti myös kuulet minua ja kuulette muut minua. Oikein hyvää huomenta kaikilla ja lämpimästi tervetuloa mukaan tähän tämänpäiväiseen webinaariin, jossa tarkastellaan ruoka-avun kasvavaa tarvetta, ihmisten toimeentuloturvaa ja ruoka-apua tekevien järjestöjen toimintaedellytyksiä. Kuten kaikki me täällä webinaarissa hyvin tiedämme, niin ruoka-avun tarve on kasvussa. Tämä ei ole vain yksittäisten perheiden tai yksilöiden ongelma, vaan se on ihan laaja ja pysyvä toimeentulo-ongelma, joka koskettaa monia. Myös media on kiinnittänyt huomiota tähän laajenevaan ongelmaan. Uutisissa on esimerkiksi ollut erinomainen Pelastakaa lasten teettämä selvitys lokakuun lopulta, josta näkyy selvästi, että lapsiperheiden ruokapula kasvaa. Ja myös Punainen Risti ja monet muut toimijat ruokajakelussa ovat havainneet sen, että asiakkaita on riittänyt. Tämä on hälyttävä signaali yhteiskunnallemme. Valitettavasti väliaikaiseksi tarkoitetusta ruoka-avusta on tullut pysyvä toimeentulon muoto aivan liian monelle. Tämän päivän webinaarissa tarkastellaan köyhyyttä ja ruoka-apua oikeastaan kolmesta suunnasta. Ensinnäkin siitä, että mitä on köyhyys ja ruoka-avun tarve. Mitä se on lapsiperheiden, opiskelijoiden, työttömien ja ikääntyneiden näkökulmasta? Samoin me kuulemme eri viranomaistahojen näkemyksiä siitä, miten ruoka-avun tarvetta vastaan voidaan ja miten sitä pyritään vastaamaan ja miten sitä pyritään vähentämään.
Ja sitten luonnollisesti, koska ruoka-apu ei yksinään poista avun tarvetta ja köyhyyttä, niin kolmannessa osiossa kuullaan arvioita siitä, miltä ruoka-apu, oikeus ruokaan ja toimeentuloon näyttävät ihmisoikeusnäkökulmasta. Olen erityisen iloinen siitä, että meillä on sektorirajat ylittävä joukko puhujia ja osallistujia tänään. Emme voi tyytyä siihen, että ruoka-apu on pääasiassa vapaaehtoisten toimijoiden käsissä, eikä yksin ruoka-avun lisärahoittaminen, vaikka sinänsä tervetullutta, voi olla pitkän tähtäimen tavoite tai ratkaisu. Monimutkainen ongelma vaatii yhteistyötä ja monen erilaisen ongelman pohdintaa yhdessä. Jotta muutosta saadaan aikaan, meidän on oltava rohkeita ja valmiita muutokseen. Tarvitsemme laajempaa yhteistyötä paikallisten järjestöjen, seurakuntien, hyvinvointialueiden ja keskuskuntien välillä. Koordinoidut valtion avustushankkeet yhdessä järjestöjen kanssa voivat auttaa tehostamaan toimintaa ja varmistamaan, että apua saavat ne, jotka sitä eniten tarvitsevat, mutta samalla on puututtava avun tarpeen taustalla oleviin rakenteellisiinkin haasteisiin. Lisäksi meidän on kyettävä vähentämään ruokahävikkiä ja parantamaan ruoan jakelun koordinaatiota. Näillä lyhyillä avaussanoilla toivon, että tämä webinaari tarjoaa meille mahdollisuuksia syventää ymmärrystämme näistä haasteista ja löytää yhdessä kestäviä ratkaisuja. Kiitos vielä kerran, että osallistutte ja toivon teille kaikille antoisaa ratkaisukeskeistä keskustelua tämän päivän aikana. Kiitos paljon. Suuri kiitos Eero ja varmasti kaikki voivat sanoihisi myös yhtyä. Hyvä. Nyt päästään siis ensimmäiseen varsinaiseen osioon, siihen missä kuullaan, mitä on köyhyys ja ruoka-avun tarve erilaisista näkökulmista. Meidän ensimmäinen puhuja on lapsiperheiden näkökulmasta asiaa tarkasteleva Sonja Kekkonen. Hän on vaikuttamistyön suunnittelija Pelastakaa lapset ry:ssä. Sonja on vuosaarelaistunut viitasaarelainen. Hän on koulutustaustaltaan yhteiskuntatieteilijä valtio-opista. Hän on työskennellyt pääosin poliittisen päätöksentekojärjestelmän ja yhteiskunnallisen vaikuttamisen parissa. Hän on ollut valtioneuvostossa, eduskunnassa ja myös järjestömaailmassa opiskelun ohessa esimerkiksi Suomen UNICEFilta. Mutta tällä hetkellä siis Pelastakaa lasten kotimaan ohjelmassa vaikuttamistyön suunnittelijana. Lapsiköyhyyden ehkäiseminen ja vähentäminen on Pelastakaa lapset, lapsen oikeus perustaisen ohjelmatyön painopiste. Ja sen verran vielä kerron, että Pelastakaa lapset toteuttaa vuosittain lapsille ja nuorille suunnatun valtakunnallisen kyselyn. Ja 23 kyselyssä tiedusteltiin erityisesti perheiden taloudellisesta tilanteesta ja lasten hyvinvoinnista. Raportti julkaistiin tuossa viime kuun lopussa. Sonja, ole hyvä. Hyvää huomenta kaikille minunkin puolestani. Jaan esitykseni teille. Näkyykö kaikille? Näkyy, Sonja. Hyvä, kiitos. Eli kuulette lisää tästä sekä Eeron että Marian jo mainitsemasta lapsen äänikyselystä tämän 23 vuoden osalta. Ja tässä on vähän esityksen runkoa, eli käyn vähän yleisesti tätä raporttia läpi sitten. Kerron lasten kokemuksia ja näkemyksiä niin terveyden ja hyvinvoinnin, ruoan ja ruoan riittävyyden osalta, kun sitten myös lasten ratkaisuja ja toiveita tähän tilanteeseen. Pelastakaa lapset on toteuttanut tätä kyselyä vuosittain jo vuodesta 2001 alkaen. Kysely on kaikille lapsille avoin verkkokysely, johon lapset vastaavat itsenäisesti, nimettömästi ja vapaaehtoisesti. Ja tarkoituksena on edistää lapsen oikeutta osallisuuteen ja mielipiteen ilmaisuun. Kysymyksiä on yhteensä noin 40 kappaletta. Ne käsittelevät lapsen arkea, hyvinvointia ja perheen toimeentuloa. Ja kyselystä tiedotetaan koulujen kautta ja somessa suoraan nuorille.
Erityisesti tämän vuoden kysely osoittaa, että pienituloisissa perheissä lasten arjessa on puutteita ja hyvinvointi sekä mielenterveys on vaarassa. Tästä näette hieman, kuinka vastaajien tausta jakaantuu. Vastaajina on eniten yläkoululaisia tyttöjä. Vastauksia on saatu kaikista maakunnista. Yleisimmin kyselyyn vastannut lapsi oli 13-15-vuotias suomenkielinen yläkoulua käyvä tyttö, joka asuu kahden vanhemman ja kahden lapsen keskituloisessa perheessä pienessä kaupungissa Uudellamaalla, ei kuulu vähemmistöön eikä kärsi sairauksista. Lapset saivat kyselyssä määritellä itse perheensä tulotason annetuista vaihtoehdoista. Heidän ei tarvinnut tietää objektiivisesti tilanteesta eikä valikoida rahamääriä, vaan he voivat arvioida tilanteen omasta näkökulmastaan. Suurin osa vastaajista oli keskituloisia ja noin 14% pienituloisista perheistä. Ja pienituloisten perheiden lapset, heistä perheensä pienituloisiksi määritelleet olivat useimmiten 16-17-vuotiaita lukiossa tai ammattikoulussa opiskelevia, eli hieman vanhempia kuin vastaajat yleisesti ottaen. Ja heistä lähes puolet koki kuuluvansa vähemmistöön ja noin kolmasosalla vastaajista oli itsellään tai perheessään vamma tai sairaus. Eli he kuuluivat myös useammin vähemmistöön. Terveyden osalta kyselyssä kysytään kokonaishyvinvoinnista, mielenterveydestä ja juuri siitä, onko perheessä tai lapsella itsellään sairauksia ja vammoja. Ja lapset kuvasi itse ja oma-aloitteisesti avovastauksissaan paljon sitten terveydentilaa ja siihen liittyviä haasteita. Ja vastaajien hyvinvointi jakaantuu. Eniten lapset vastaavat, että hyvinvointi on ok. Kolmasosa kokee hyvinvointinsa hyväksi ja vain viidesosa huonoksi, mutta mielenterveyden suhteen lasten vastaukset on ääripäissä. Osalla mielenterveys on huono ja lähes yhtä suurella osalla hyvä, eli noin reilu 40% kumpaakin. Pienituloisten perheiden lasten hyvinvointi on kriisissä. Lähes kaikki pienituloisten perheiden lapset kokevat vastausten perusteella huolta ja stressiä perheensä toimeentulosta. Ja 64% koki mielenterveytensä huonoksi. Ja terveyteen ja hyvinvointiin liittyviä havaintoja. Pienituloisissa perheissä lapset ja nuoret kuvaavat hyvin usein puutteita aivan arkisissa tarpeissa, kuten ruuassa, vuoden ajan mukaisissa vaatteissa, hygieniatarvikkeissa, asumisessa ja liikkumisessa. Suurella osalla vastaajista oli väsymystä ja stressiä, harrastusten ja vapaa-ajan puute näkyy, aiheuttaa yksinäisyyttä, kotiin jäämistä, ulkopuolisuuden tunteita ja palvelujen hankalaa saatavuutta ja riittämättömyyttä kuvataan myös vastauksissa paljon. Tässä esimerkki nimenomaan sitten tämän ruoan ja siihen liittyvän arjen osalta. Nuoren sitaatti. Just ja just on rahaa ostaa edes ruokaa, että saatetaan syödä pelkkää makaronia viikon putkeen. Ja on myös päiviä, kun ei vaan ole ruokaa, koska ei ole rahaa ja kaikki on niin kallista. Saatan helposti olla viikonkin syömättä kunnolla. Saatan välillä syödä kavereilla ja koetan syödä koulussa, koska kotona ei ole ruokaa. Vuoden 2022 kyselyn tuloksiin verrattuna perheiden tilanne ruoan suhteen on heikentynyt. Viime vuonna vastaajista 2% ja pienituloisiksi itsensä määritelleistä vastaajista 9% kertoo, että kotona ei saa riittävästi ja säännöllisesti ruokaa, mutta vuoden 2023 kyselyssä kaikista vastaajista edelleen 2%, mutta pienituloisista jopa 14% koki ruoan puutetta kotona. Tässä lisää nuorten kuvauksia arjesta ruoan suhteen. Hedelmät on liian kalliita, muutkin hyvät ja terveelliset asiat on liian kalliita. Loppukuusta on ruoka vähissä.
Äitikin syö mahdollisimman vähän, jotta riittäisi rahaa muiden ruokaan ja jonkin tasoiseen elämiseen. Osa lapsista kuvaa toimeentulovaikeuksia väliaikaisiksi tai esimerkiksi juuri hintojen noususta johtuviksi, mutta vastaajissa on myös lapsia, jotka kokee pitkittyneitä toimeentulovaikeuksia ja kokee, että ne merkittävästi heikentää elämänlaatua. Ja näiden lasten ja perheiden toimeentulo on selkeästi ollut jo pidempään haastavaa, eikä tilanteessa ole helpotusta näköpiirissä. Ruoan korkeat hinnat näkyy kotona ruoan määrän vähenemisenä, vaihtoehtojen vähenemisenä, jopa suoranaisena nälkänä. Myös lasten annoskokoja saatetaan rajoittaa, ruokaa ostetaan tarkasti budjettia noudattaen. Osa perheistä saa ruokaa. Lapset ja nuoret ehdottaa myös ratkaisuja tähän tilanteeseen. Ne on hyvin käytännönläheisiä ja konkreettisia. Olisi joku kassi, jossa olisi ruokaa ja olisi jakaminen kerran viikossa. Kouluissa voitaisiin tulla vastaan tämän kanssa. Esimerkiksi koulussa saa aamupuun. Voitaisiin antaa tukea ja antaa esim. Ruokaa kaupasta. Ja tässä vähän laajemmin kuvattuna lasten ratkaisuja hyvinvoinnin tukemiseen. Ylipäätään tämä ruoka-apu jo mainittiin ja siinä on monenlaisia keinoja, näitä hyvin konkreettisia, joita lapset ja nuoret kuvaa. Myös mielenterveyden osalta toivotaan hyvin konkreettista lähellä nuorten arkea olevaa tukea ja apua esimerkiksi koulun kautta ja aitoja kohtaamisia. Lisäksi korostuu myös se, että nuoret toivoo varsinkin mielenterveyden osalta sellaisia aikuiskontakteja, että ne olisi pysyviä ja se luottamus ehtisi rakentua, jotta voisi sitten kertoa niistä haasteista. Tukea toivotaan myös koulun aiheuttamiin paineisiin ja stressiin ja sosiaalisten suhteiden pulmakohtiin. Ja harrastusmahdollisuudet nousee myös esille. Ylipäätään lapset toivovat, että meitä kuunnellaan, meidät otetaan tosissaan, aikuiset kohtaavat meidät aidosti. Meille on tukea saatavilla lähellä ja helposti, päätöksissä huomioidaan meidän mielipide, toimeentulo on turvattua, harrastaminen on mahdollista ja kaikkia autetaan. Ja täältä voitte meidän verkkosivulta lukea tämän koko tämän vuoden raportin ja tämän kyselyn on luonut tänä vuonna meidän lapsiperheköyhyysasiantuntija Johanna Winberg, jolle voi myös osoittaa spesifejä kysymyksiä kyselyn tai tämän raportin osalta. Ylipäätään lapsen äänikyselyn tavoitteena on kuulla lasta ja tulosten myötä lasten näkemykset ja kokemukset tuodaan näkyviksi ja lapsilähtöisen päätöksenteon tueksi. Yhteiskunnasta voidaan tehdä lapsiystävällinen ja lapsen edun ensisijaisuutta toteuttava, että niin lapset kuin vanhemmat voisivat hyvin. Kiitos. Suuri kiitos, Sonja. Siinä oli monta asiaa, jotka varmaan aika moni omista ryhmistään tunnistaa, että mikä on muuttunut hintojen nousun myöntä, niin ruokavalio on yksipuoleistunut, annoskokoja on ruvettu katsomaan eri tavalla ja sitten loppukuusta mietitään hyvin tarkasti, että mitä syödään ja syödäänkö. Sitten myös tämä lasten toive tulla kuulluksi ja nähdyksi ja otetuksi vakavasti, niin on varmaan semmoinen aika yleisinhimillinen asia, joka koskettaa monia ryhmiä, jotka saa ruoka-apua. Lasten kohdalla kuulosti siltä, että erityisesti tämä koulun merkitys on siellä nyt sitten suuresti korostunut ja että kouluruuan merkitys on ihan todellinen myös vuoden 2023 Suomessa. Kiitos, Sonja. Sitten siirrytään eteenpäin opiskelijoihin. Meidän seuraava puhuja on Elisa Juntunen. Hän on SAKKI ry:n varapuheenjohtaja. SAKKI ry hän on siis Suomen ammattiin opiskelevien liitto. Elisa on Iisalmesta kotoisin. Hän opiskelee media-alaa toista vuotta tällä hetkellä Järvenpäässä. Järjestoimintaan ja auttamiseen hän innostui SAKin tapahtumassa, lähti mukaan, pääsi hallitukseen.
Ja nyt toista vuotta ja ensimmäisenä varapuheenjohtajana hän ajaa siis amisten asioita yhteiskunnassa. Myös kansainvälistä toimintaa hoitaa hän. Elisa, ole hyvä. Noin. Hyvin mörkkiin. Vielä jaan sen. Kuulut ja näyt. Käännän sen nyt tuntumassa. Mistä mä sain tänne? Näkyy tälleen. Ihmettä. No, ei nyt anneta sen haitata, koska mä en nyt saa tätä. Näkyy myös tuossa tilassa ihan hyvin ainakin minulle, niin seuraamaan. Eikö tuolta on semmoinen? No nyt se antoi. No entistä tossa. Parempi, mahtavaa. Kyllä. Eli mä oon tosiaan Elisa Juntunen, mä tuun Sakkista, nyt toista vuotta hallituksessa ja vähän itselle tämmöinen uusi aihe, että lähdetään niinku puhumaan ruoasta ja niinku miten opiskelijat syö, koska mä itse olen tässä niinku enemmän edunvalvontaan ja sitten kansainväliseen toimintaan ja tapahtumiin. Ehkä vähän sitten, tämä nyt ehkä silleen itselle uusi aihealue, niin vähän joutuu kaivelemaan noita tämän tiedosta ja katsoa, että mitä meillä on lausuttu ja sanottu näistä. Tuossa vähän niin kuin mennään meidän linjojen mukaisesti. Mikä meitä niin kuin huolestuttaa, niin mulla on tässä niin kuin pari seikkaa silleen niin kuin aika silleen yleisesti ottaen, mitä mä nyt niin kuin huomasin, ja ehkä jotain ajatuksia saattaa tätäkin vielä tulla. Mutta katsotaan. Eli ekana on amisbarometri, ja jos jollakin amisbarometri ei ole tuttu, niin se on semmoinen laaja kysely toteutettu amiksille. Tuo on nyt vuodelta 2022, nyt ensi vuonna me tehdään taas uusi, että se on joka toinen vuosi. Me tehdään kysely, jossa kysytään toimeentulosta, miten opinnot sujuu ja ihan ylipäätänsä niin kuin elämästä ja omasta arjesta. Ja tässä nyt on kysymyksenä ollut, että miten rahasi riittivät viimeisen puolen vuoden aikana. Raha-asiat tuottivat minulle jatkuvasti hankaluuksia. Siihen on 13% vastaajista vastannut ja yli 20-vuotiaista vastaajista 16%. Jouduin tinkimään menoistani. 25% vastaajista on joutunut tinkimään menoistaan ja siitä yli 20-vuotiaista vastaajista 25%. Jos olet ottanut pikavippejä, kulutusluottoja tai muuta lainaa, onko sinulla ollut vaikeuksia maksaa niitä takaisin? 7% vastaa, että kyllä. 10% yli 20-vuotiaista vastaajista vastaa kans, että kyllä. Tässä nähdään vähän, että opiskelijoilla on rahan kanssa vaikeuksia, koska ne menee kaikkiin laskuihin, asumiseen, nettiin. Että kyllä kaikki isot kulut, niin tässä huomaa silleen, että kuinka paljon sitä rahaa menee ja tuottaa ahdistusta, joutuu tinkimään siitä, niin sitten päästään sinne tinkimisessä siihen, että joudutaan tinkimään sitten seuraavasti ruoasta. Noin. Sitten vähän opiskelijaköyhyydestä, niin monet opiskelijat käyvät opintojen ohessa myös töissä, koska tuet ja laina ei riitä. Opiskelijoilla on siis tuplatyö ja päälle läksyt ja tentteihin valmistautumiset. Nuoriin ja opiskelijoihin panostaminen on sijoitus koko yhteiskuntaan. Opiskelija, joka valmistuu hyvinvoimana ja tilanteessa, jossa on voinut keskittyä opetukseen ja oman osaamisen kehittämiseen, on varmasti parempi resurssi työelämässä kuin opiskelija, joka on burnoutin partaalla ja yrittänyt vain selvitä opiskeluvuodet. Kulujen kattamisen ja riittävän hyvinvointi jokaisella elämän alueella on ehdotonta. Jos opiskelijoilla ei riitä rahaa elämiseen tai kunnon ruokaan, miten opiskelijoiden kuvitellaan pärjäävän huonolla ravinnolla? Ainoa kunnon ruoka opiskelijoille viikossa saattaa olla vain kouluruoka tai viikonloppuisin perheen luona.
Ihan jokainen tarvitsee kunnon ravintoa eläkseen jaksamiseen. Monet valittavat useasti koulussa, että on nälkä, kuinka väsyttää ja on kylmä. Ja ihme, jos ravinto ei ole kohillaan. Ostetaan halpaa nuudelia ja koitetaan sillä pärjätä koko viikko. Se on opiskelijoilla mennyt aika pitkälti siihen, jos joku on katsonut joskus TikTokia tai huomannut jostain uutisista muuten, että tälle opiskelijana se ravinto, mitä me syödään, niin se on aika yksipuolista, saattaa olla jotain pikapuuroa, jotain, mitä on tosi halpoja nuudeleita pelkästään, esim. Mamanuudelit tuommoiset, tai sitten leipää. Harvoin riittää välttämättä kaikilla varaa niin kuin vihanneksiin tai hedelmiin. Niitäkin on silleen tärkeitä. Itsellä onneksi sen verran hyvä tilanne, että kuitenkin pystyn syömään paljon monipuolisemminkin. Ja nyt itsellä onneksi on rahasta kiinni, mutta mä tiedän, että on kavereita, kello oikeasti tekee tiukkaa siitä, että ne ei välttämättä syö siellä kun koulussa pelkästään. Kotona ne ei välttämättä syö yhtään mitään muuta kuin niitä nuudeleita ja se. Ja taas altistaa sitten, että tulee helpommin kipeäksi ja sitten se vaikuttaa taas kouluun. No muutenkin jaksamiseen, jos ei saa ravintoa, niin jokainen myös nyt varmaan tietää, että jos ei saa ravintoa ja nukuttua kunnolla, niin äkkiä myös kroppakin siinä niin kuin huomauttaa, että hei, me tarvitaan ravintoa. Ja muutenkin saattelee kaikki mielenterveysongelmat ja se, että koulu on raskasta käydä joillekin opiskelijoille, niin se ei varmaan yhtään helpota se, että sun kropalla ei ole voimia tehdä yhtään mitään töitä, mitä sun kuuluisi normaalisti jaksaa tehdä. Mun mielestä mulla ei ollut, joo, ei ollut. Mutta oli silleen, niin kuin, aika silleen kattavasti sanottuna. Mä en hirveästi niin kuin, ehtinyt perehtyä tässä, okei, kyllä silleen ihan hyvin, mutta kuitenkin olisin halunnut vielä ehkä enemmän perehtyä, mutta tuossa niin kuin silleen, mikä mä nyt sanoisin, silleen niin kuin yleisesti kattaen, että mikä se on se tilanne lähes jokaisella opiskelijalla, varsinkin heillä, ketkä asuvat yksin. Totta kai se on eri asia heillä, ketkä saavat asua vielä kotona, mutta me, ketkä joudumme muuttamaan toiseen kaupunkiin. Itsekin asun vielä Iisalmissa, kun opiskelin, niin sitten muutin siitä Kajaan, ja nyt mä asun nykyään Vantaalla. Niin voin sanoa, että välillä on kyllä sellaisia aikoja, että joutuu kysymään sukulaisilta tai vanhemmilta, että antakaa rahaa, että mä saan syyä, koska rahat menee laskuihin. Ja PK-seudulla on muutenkin kallista asua, niin siinä. Se oli semmoinen lyhyt puheenvuoro. Hyvä. Kiitos tosi paljon, Eliisa. Ja tosiaankin niin opintojahan usein on mietitty tällaisena väliaikaisena elämän vaiheena, että ehkä silloin voikin vähän tinkiä, mutta totuus on, että kukaan ei montaa vuotta, jotka opinnot kuitenkin kestää, niin elän nuudeleilla, se on ihan ilmiselvää. Ja hyvin toit esiin myös sen, kuinka erilaisissa elämäntilanteissa opiskelijat on, osa asuu kotona ja voi nauttia hyvin toimeentulevan pöydän tai hyvin toimeentulon perheen notkuvista pöydistä, kun taas sitten he, jotka joutuvat muuttamaan yksin ja tulevat ehkä mahdollisesti jo valmiiksi vähävaraisesta perheestä, niin heillä sitten tämä tilanne niin kuin jatkuu ja pahenee opintojen. Ja sitten onhan myös, totta kai on myös perheellisiä opiskelijoita, että sitten saattaa olla tilanne, että jompikumpi vanhemmista on töissä, että pystyy elättämään sitä perhettä, tulee lapsillisia lapsista ja sitten se toinen vanhemmista opiskelee, niin sitten saattaa ehkä olla silleen, no se taas menee sitten siihen lapsiperheeseen, että sekin on taas niin semmoista kiikunkaan, kun ne sitä ei tiedä. No, miten sitten heillä menee, jos toinen opiskelee? En ole tietoinen siitä osapuolesta. Hyvä. Oikein paljon kiitoksia, Eliisa. Kiitos. Sitten jatkamme yhä eteenpäin. Seuraavana puhutaan työttömien tilanteesta. Meillä puhumassa on Juha Keränen, järjestösihteeri Työttömien keskusjärjestöstä. Tervehdys Juha, oletkin siellä. Olet työskennellyt työttömien parissa vuodesta 2012 ja ruoka-avun piirissä vuodesta 2014. Työttömien keskusjärjestön EAPN Finin vastaava vuodesta 2013
olet myös siellä 2 kautta. Ole hyvä, Juha. Kiitoksia. Mä tuossa katselen muuten diat, että niillä on aika tiiviä diat, mutta mulla on tämmöiset oikein kalvosulkeiset, mutta yritän mennä tämän pikaisesti läpi. Eli työttömien keskusjärjestö on työttömien valtakunnallinen edunvalvontajärjestö, jolla on 63 jäsenyhdistystä ympäri Suomen. Ja tässä on sitten tätä jakoa, että millä tavalla meidän yhdistyksiä jakautuu Suomessa. Tässä kokonaisuudessa lähden miettimään, että onko ruokajako eettistä. Eli käyn ensin läpi toimeentulotukea, avaan vähän köyhyyttä, sitten näitä tulevia sosiaaliturvan leikkauksia, miten asumistuen leikkaukset vaikuttavat työllistymiseen, asumiskustannusten nousu velkaantumiseen, ja sitten on muutama nosto sitten SOSTEsta ja sitten siitä, kuinka hallituksen leikkaukset ovat perustuslain vastaisia. Sekä huolia kentältä, ja lopuksi käyn sitten työttömien keskusjärjestön ruoka-avun pikkasen historiaa ja nykytilaa ja tulevaisuutta. Eli työttömien toimeentulotuesta sen verran, että nuoret ja työttömät ovat suurimmat ryhmät toimeentulotuen saajista, erityisesti yksin asuvat työttömät. Asumismenot muodostavat heidän menoistaan 1/2 ja tuloista perustoimeentulo vajaa 1/4. Toimeentulotuka saavista kotitalouksista noin 1/4 saa ensisijaisia etuisuuksia esimerkiksi työttömyysturvan sanktioiden vuoksi. Ei saa ensisijaisia etuisuuksia työttömyysturvan sanktioiden vuoksi. Heidän tulonsa muodostuvat asumistuesta ja toimeentulotuesta. Toimeentulotukea saavista kotitalouksista 41% sai vuoden aikana toimeentuloa 10 tai jopa 12 kuukautta. Ja 26% sai toimeentulotukea 1–3 kuukautta. Eli keskimääräinen tukikuukausimäärä oli 7,2 kuukautta. Yksin asuvat ja lapsiperheet saavat toimeentulotukea pidempään kuin muut ryhmät. Kolmannes tuen saajista on saanut Kelan työttömyysturvaa enemmän ennen päätymistään toimeentulotuelle. Työttömillä on myös eniten tukikuukausi, eli keskimäärin 8,2. Muita ryhmiä pidempään tukia saavat myös vanhempain- ja hoitovapaalla 8,0 olevat, siis vanhempain- ja hoitovapaalla olevat sekä vailla ensisijaisia etuisuuksia olevat työttömät 7,6. Helmikuussa 2020 peruspäivärahan ja työmarkkinatukia maksettiin hieman yli 200 000 henkilölle, joista 38% sai pelkästään kyseistä etua. Kolmannes työttömyysetuuden saajista sai myös yleisasumistukea ja perustoimeentulotukea. Kolmanneksi yleisin tukiryhmä, tukiyhdistelmän työttömyysturva ja yleinen asumistuki. Sitten köyhyydestä. Köyhyys ei ole poistunut Suomesta. Eli Suomessa köyhyys lasketaan mediaanituloista, jos on alle 60% siitä, niin kotitalous lasketaan köyhäksi. Eli pienituloisuuden raja oli yhden hengen taloudelle 1 277 € kuukaudessa, ja pienituloisia oli tuolloin 678 800 henkilöä. Eli tämä on pikkasen laskenut edellisestä vuodesta. Sitten sosiaaliturvan leikkauksista. Kelan selvityksen mukaan hallitus tavoittelee suurimpia säästöjä nimenomaan työttömyysturvasta ja asumistuesta. Työttömiin kohdistuvat leikkaukset ovat vuositasolla noin 1 000 000 000 €. Hallituksen leikkaukset kohdistuvat kohtuuttomasti samoihin ryhmiin, työttömiin, yksinhuoltajaperheisiin ja yksineläjiin. Leikkausten myötä katoava ostovoima kohdistuu suoraan myöskin yrittäjiin. Ihmisten voidessa huonommin taloudellinen paine kasvaa sosiaali- ja terveyspalveluissa. Sitten asumistuen leikkaukset vaikuttavat työllisyyteen. Eli koska työttömillä ei ole säästöjä, niin muuttaminen maksaa. Huonokuntoiset yksin elävät joutuvat hankkimaan ulkopuolista apua. Halvempia asuntoja löytyy tyypillisesti kaukaa asutuskeskuksista ja palveluista. Eli työ- ja koulumatkat pidentyvät. Liikkuminen hankaloituu, sillä kaikkialla ei ole kattavaa joukkoliikennettä. Ja sitten pahimmillaan ihmiset joutuvat muuttamaan uudelle paikkakunnalle. Sitten asumiskustannusten nousu lisää velkaantumista, eli ulosotto lisää työllistymisen kannustin ongelmia merkittävästi. SOSTEn huolesta nostaisin, että he ovat laskeneet, että pienituloisten määrä tulisi kasvamaan 40 000 henkilöllä, joista noin 12 700 on lapsia. Ja ensisijaisten etuisuuksien leikkaukset
kasvattavat toimeentulosaajien määrää noin 47 000 henkilöllä. Ja sitten siitä, että hallitusten leikkaukset ovat perustuslain 19 pykälän vastaisia, eli THL:n viitebudjetin arviokehikon mukaan työttömien työmarkkinatuen, asumistuen sekä toimeentulotuen kokonaisuus ei täytä Suomessa ihmisarvoisen elämän saavuttamiseen tarvittavia taloudellisia edellytyksiä. Sitten mitä huolia kentältä on tullut, eli meillä on tehdään jalkautuvaa työtä työttömien parissa, ja sieltä on kuullut muun muassa sitä, että huoli hallituksen tulevista sosiaaliturvan leikkauksista ja omasta taloudellisesta pärjäämisestä, hankaluuksia ymmärtää palvelujärjestelmää, eli kaikki eivät välttämättä hae tai osaa hakea itselleen kuuluvia etuisuuksia, ja kokemus vaikeudesta saada tarvittavaa terveydenhoitoa, ja monella on kohonnut verenpaine, joillakin hälyttävän korkea. Sitten eettisyydestä. Kun tiedetään köyhyyden mittaluokka ja sosiaaliturvajärjestelmän ongelmat, kysymys kuuluukin, onko eettistä olla jakamatta ruokaa. Eli ruokajakoa järjestetään, on jaettava niin kauan aikaa kuin sosiaaliturvajärjestelmän ongelmat on, kunnes ne on saatu korjattua. Koska tilanteet vaihtelevat, hakijoilta ei kysellä taustoja, miksi he ovat tulossa hakemaan ruoka-apua. Ja sitten on tärkeää, että ruoka-avun yhteydessä heillä jaetaan heille kuuluvista kansalaisoikeuksista ja velvollisuuksista sekä ohjataan tarvittaessa julkisiin sosiaali- ja terveyspalveluihin. Työttömän keskusjärjestön jäsenyhdistykset jakavat ruoka-apua ilman sitoutumista muihin toimenpiteisiin. Tässä on lyhyesti työttömän keskusjärjestön omaa toimintaa. Sitten EU-kuivaruoasta, joka siis 2022 päättyi, niin olemme jakaneet 2,8 tuhatta tonnia valtakunnallisesti noin 30-40 hakijalle vuodessa. Ja tämähän tosiaankin on sitten jäänyt pois, eli jotkut jakoivat sitä kahdesti vuodessa ja jotkut sitten vähän useammasti pitkin vuotta. Eli nyt kun tuo EU-rahoitteinen kuivaruoka jäi pois ja siirtyi maksukortteihin, niin työttömän keskusjärjestön jäsenyhdistykset eivät jaa maksukortteja, mutta ohjaavat paikallisesti vähävaraisia niiden jakopisteille. STM-valtioapu, joka on siirtymässä nyt kunnille, niin työttömän keskusjärjestö on ollut siinä mukana vuodesta 2019, eli tämän vuoden loppuun, ja tämän vuoden loppuun saakka. Siinä aikana on jaettu 27 yhdistykselle 673 000 euroa ruoka-aputoiminnan toteuttamiseen. Mitä sitten on työttömän ruoka-apu tulevaisuudessa, niin sanoisin, että keskusjärjestöjohtoisten avustusten siirto kunnille ja hyvinvointialueille tuo uusia haasteita ylipäänsä yhdistysavustusten hakemiseen ja saamiseen. Ja täällä on numerotietoja meidän ruoka-apuselvityksestä. Kiitoksia. Lämmin kiitos, Juha. Tosiaan jälleen meillä on monia sellaisia asioita, jotka yhdistää erilaisia ruoka-avun hakijaryhmiä, niin kuin se, että yksin asuvat ihmiset usein on hankalammassa tilanteessa kuin muut, ja se, että edut on alikäytettyjä pikemminkin kuin ylikäytettyjä. Ja kyllä varmasti paitsi teitä niin, ja teidän asiakkaita, niin kyllä kaikkia täällä webinaarissa olevia huolettaa, että miten käy nyt, jos nämä leikkaukset todella toteutuvat. Ja henkilökohtaisesti kyllä niin kuin mietin, että kuinka fantastista politiikkaa on tehdä meille 12 700 köyhää lasta lisää, että mitä tää on, niin kuin, miten tämä on niin kuin kelattu. No joo, ja myös tuo infon tarjoaminen ruoan ohella, niin on varmasti monen ruoka-aputoimijan sellainen iso, tärkeä panostus ihan siis ihmisten päivittäiseen hyvinvointiin ja myöskin niin kuin Suomen sosiaaliturvajärjestelmään. Kiitoksia, Juha. Ja tämän osion viimeinen puhuja on Mia Niemi. Hän on asiantuntija vanhusasiainvaltuutetun toimistossa. Mian asiantuntija-alue painottuu sote-palveluihin, erityisesti ikääntyneiden sosiaalipalveluihin ja sosiaaliturvaan. Ammatiltaan Mia on sosiaalityöntekijä. Hän on työskennellyt pitkään gerontologisen sosiaalityön käytännön ja tutkimustyön parissa.
Hän on tarkastellut kaikkein vaikeimmissa tilanteissa olevien ikääntyneiden elämäntilanteita ja sit erityisen tuen tarpeita. Esimerkiksi tämmöisiä köyhyyden erilaisia ilmentymiä vanhuudessa. Tervetuloa, Mia. Kiitos paljon ja huomenta minunkin puolesta kaikille. Hetki vaan, minä laitan tuossa esityksen. Ja näkyykö nyt? Kyllä näkyy. Hienoa. Joo, pari sanaa vanhusasiavaltuutetun tehtävästä, kun ollaan aika uusi toimisto, niin lyhyesti vaan, että vanhusasiavaltuutettu on tosiaan uusi viranomainen, jolla on laissa säädetyt tehtävät riippumattomana ja itsenäisenä viranomaisena. Ja tehtävänä on nimenomaan edistää ikääntyneiden ihmisten asemaa ja oikeuksien toteutumista. Ja tästä näkökulmasta nyt sitten tarkastelen tätä teemaa. Niin kuin tiedetään, niin ikääntyneitä on hyvin paljon ruoka-avun varassa. Ja halusin palottaa hieman yhden tarinan kautta ja sitten siihen liittyviä eri puolia tarkastelemalla joitain näkökulmia, että millaiset eri syyt siihen yhdistyy. Ja tämä tarina kertoo Marjatasta, ja me rakensimme tämän vanhusasiavaltuutetun toimistossa tämmöiseksi blogikirjoitukseksi siksi, että haluttiin tuoda sosiaaliturvaleikkauksien vaikutuksia esille nimenomaan iäkkään henkilön kohdalla. Eli kerrottiin tarina tämmöisestä iäkkäästä pienituloisesta äidistä, joka asuu pääkaupunkiseudulla vuokra-asunnossa yhdessä 60-vuotiaan lapsensa kanssa. Ja aikuinen lapsi on osatyökyvyttömyyseläkkeellä ja tästä syystä Marjatta ei saa siis eläkkeensaajan asumistukea, vaan he molemmat saavat sitten yleistä asumistukea. Ja Marjatalla on useita pitkäaikaissairauksia ollut jo hyvin pitkään ja tästä syystä erilaiset terveydenhoitoon liittyvät menot kasvavat usein hyvin korkeiksi liittyen lääkkeisiin ja sitten erilaisiin asiakasmaksuihin. Marjatta käyttää rollaattoria liikkumisen apuna ja hänellä on alkava muistisairaus. Eli liikkuminen vieraissa ympäristöissä tai esteellisissä ympäristöissä on siitä syystä sitten vaikeaa. Vuokran, sähkölasku ja ruoan hinnan noustessa äiti ja hänen aikuinen lapsensa ovat hakeneet toimeentulotukea ja on pitkään jonottaneet myös edullisempaa vuokra-asuntoa, mutta tämmöistä Marjatan tarvitsemaa esteetöntä ja edullista vuokra-asuntoa ei ole löytynyt. No jos lähdetään miettimään Marjatan ja hänen erilaisia niin kuin elämäntilanteeseen ja asioita, niin pienituloisuus on edelleen hyvin yleistä vanhuudessa. Erityisesti yksin asuvilla on pienituloisuuden riski suurempi kuin perheellisillä ja myös sitten naisten kohdalla se on yleisempää, kun esimerkiksi oma työura on voinut jäädä hyvin lyhyeksi tai on tehty sellaista työtä kotona, josta ei ole sitten saanut palkkatuloa. Eli taloudellinen huono-osaisuus vanhuudessa on usein seurausta elämänkulun erilaisista tapahtumista ja sen on myös tunnistettu olevan ikääntyneenä pitkittynyttä, kun mahdollisuudet muuttaa sitä omaa taloudellista tilannetta on aika rajatut. Ja lisäksi eläkeläisköyhyyteen limittyy erilaiset toimintakyvyn vajeet. Tutkimuksissa on tunnistettu, miten työkyvyttömyyseläkkeeltä, jos siirrytään vanhuseläkkeelle, on suurempi köyhyysriski. Ja myös sitten, että miten sosioekonominen asema on yhteydessä terveyseroihin. Eli nämä myös ilmentävät tämmöistä eriarvoisuutta vanhuuden elämänvaiheessa. Ja sitten kun ikääntyessä yleensä toimintakyvyn lasku ja sairastuvuus, niin niiden todennäköisyys kasvaa, niin suurin tämmöinen yksittäinen köyhyyttä lisäävä tekijä on kasvaa terveydenhuoltomenot. Ja nyt sitten sosiaaliturvan näkökulmasta, jos mietitään, niin ikääntyneiden ihmisten pitkäaikainen toimeentulotuen tarve, niin se nivoutuu usein yhteen niiden eläkeköyhyyden kuin sitten sairaus- ja hoitokulujen kanssa. Ja ikääntyneillä on erityisesti tunnistettu hyvin merkittävää alikäyttöä sosiaaliturvaetuuksissa. Ja tätä samaa alikäyttöä on tunnistettu myös siinä, että miten sitten hyödynnetään sitä oikeutta saada esimerkiksi asiakasmaksuja alennettua tai kohtuullistettua. Ja esimerkiksi SOSTEn selvityksen mukaan niin ulosottoon edelleen päätyy hyvin paljon nimenomaan näitä sosiaali- ja terveydenhuollon asiakasmaksuja.
Ja sitten sen lisäksi, että tähän taloudellisen tuen hakemiseen voi liittyä monenlaista häpeän tai stigmaan liittyvää estettä, niin siihen liittyy myös sitten sosiaaliturva ja erilaisten palvelujen saavutettavuus, eli tämmöinen ohjaus ja neuvonta ei välttämättä tavoita ikääntyneitä. Ei ole tietoa, miten näitä asiakasmaksujen poistoa tai alentamista voidaan ylipäätänsä hankkia. Erilaisia maksukattoja tulee yleensä seurata itse, eli asiointi voi olla hyvin haastavaa silloin, että jos ei pysty asioimaan itsenäisesti tai sähköisesti. No, köyhyyden ja huono-osaisuuden kohdalla on tunnistettu usein tämmöistä ylisukupolvista periytymistä, mikä ulottuu myös ihan sinne vanhuuden elämänvaiheeseen. Silloin on ehkä kyse ennemminkin erilaisten sosiaalisten ongelmatilanteiden ja huono-osaisuuden yhteenkietoutuneisuudesta siellä eri perhesukupolvissa. Ja gerontologisesta sosiaalityöstä on tänä syksynä kerrottukin meille vanhusasiavaltuutetun toimistoon, että miten on tullut esille nyt se, että eri sukupolvista koostuvat yhteistaloudet on selvästi lisääntyneet, kun eri-ikäisten perheenjäsenten taloudellinen tilanne on vaikeutunut merkittävästi. Eli ikääntyneeseen saatetaan sitten perheen sisällä tukeutua sen säännöllisen eläketulon vuoksi, tai hän on se, jolla on aikaa sitten jonottaa ruokaa siellä ruoka-avussa, vaikka ei itse sitä jaksaisi. Eli ikääntyneet vanhemmat hyvin paljon kannattelevat aikuisia lapsiaan, lapsen lapsiaan ja paikkaavat sosiaaliturvan ja palvelujärjestelmän puutteita, mikä sitten kuitenkin kuormittaa heitä hyvin merkittävästi. Eli kaikkien vaikea tilanne saattaa tehdä niistä perhesuhteista varsin jännitteiset ja jopa sitten lisätä ikääntyneeseen kohdistavaa tämmöistä taloudellisen kaltoinkohtelun tai sitten ihan muun väkivallan riskiä. Eli kuten tässä alun tarinassa tuli esille, niin tämmöiset samanaikaiset tekijät saattavat nyt kasautua erityisesti pienituloisille yli 65-vuotiaille, eli tämä elinkustannusten nousu, sosiaaliturvaleikkaukset tai indeksijäädytykset, vaikeudet löytää sitä edullisempaa asumista erityisesti suuremmissa kaupungeissa ja toisaalta sitten saada omaa asuntoa tai taloa myytyä siellä haja-asutusalueilla sekä sitten tämmöinen niin kuin vaikeutuva asiointi ja palvelujen saavutettavuus tässä meidän digitalisoituneessa yhteiskunnassa. Eli ihan tämmöisiä keskeisimpiä kysymyksiä ikääntyneiden aseman ja oikeuksien toteutumisen näkökulmasta on perusoikeus terveyteen ja hyvinvointiin, josta on säädetty ihan kansainvälisessä ihmisoikeussopimuksessa, meidän perustuslaissa ja kansallisessa lainsäädännössä. Ja tässä myös sitten tietenkin ravitsemuksen rooli on äärimmäisen keskeinen, joka vaikuttaa niin kuin monen hyvinvointiongelmaan, jos ei sitä mahdollisuutta sitten siihen ole. Ja tähän liittyy myös sitten oikeus välttämättömään toimeentuloon, joka on myös yksi meidän perusoikeuksista. Ja tässä onkin nyt sitten tämän syksyn aikana herännyt kysymys, että et uhkaako sosiaaliturvaleikkaukset tätä oikeutta toimeentuloon ja onko ikääntyneellä riittävästi rahaa ruokaan, kun ruuasta ja lääkkeistä usein sitten tingitään juuri silloin, kun rahat eivät riitä. Ja samaan aikaan tiedetään myös nyt sitten THL:n uusimpien tilastojen valossa, että ikääntyneiden palvelujen saatavuus myös näiden tukipalvelujen osalta on laskenut viime vuosina hälyttävästi. Eli sitten nousee myös kysymyksiä siitä, että miten oikeus hoitoon ja hoivaan toteutuu, mikä voi sitten pitää sisällään tämmöisiä erilaisia ruokapalveluja ja ateriapalveluja. Ja tämä kokonaisuutena lisää tämmöistä inhimillistä kärsimystä, mutta myös sitten kasvattaa näitä terveyseroja, nostaa kustannuksia, kun elämäntilanteet muodostuvat niin mahdottomaksi. Ja tämä hoitamattomuus itsessään synnyttää sitten kuitenkin lisää sitä hoidon ja kalliimpien palvelujen tarvetta. Eli meidän näkökulmasta niin ollaan yritetty viestittää sitä, että nyt on erityisen tärkeää huolehtia palvelujen saavutettavuuden eri ulottuvuuksista, koska useinkaan sitten kaikkein haavoittuvimmassa asemassa olevat ikääntyvät, niin heillä ei ole voimavaroja puolustaa niitä omia oikeuksia, vaan siihen tarvitaan tukea ja rakenteellista työtä sekä myös usein tämmöistä suhdeperustaista työtä, eli luottamuksen rakentamista ja usein tässä nimenomaan järjestötyöllä ja jalkautuvalla työllä, esimerkiksi ne ruokajonoihin on ollut todella iso merkitys, että sieltä sitten saatetaan ikääntyneitä palveluihin ja varmistetaan, että he pääsevät sitten sen palvelun piiriin, mikä heitä riittävästi tukee.
Eli riittävän sosiaaliturvan lisäksi tarvitaan tämmöistä hyvin kokonaisvaltaista lähestymistapaa hyvinvoinnin ja terveyden tukemiseen, että sitten sosiaali- ja terveyspalvelujen saatavuuden ja saavutettavuuden parantamiseen. Eli on tarjolla riittäviä palveluja, riittävästi tukea siihen sosiaaliseen osallisuuteen ja ennen kaikkea, että voidaan tasata tätä eriarvoisuutta, ettei nämä kaikkein pienituloisimmat sekä eliten apua tarvitsevat ikääntyneet jää kokonaan tämän palvelujärjestelmän ulkopuolelle. Eli ikääntyneiden oikeuksien toteutumista sekä tätä yhteiskunnallista asemaa tulee vahvistaa monella eri tavalla, kun pyritään tarjoamaan kaikille yhdenvertaiset mahdollisuudet hyvään ja ihmisarvoiseen vanhuuteen. Kiitos. Kiitos paljon, Mia. Ja jälleen monia sellaisia yhdistäviä asioita, kuten puhuit stigmasta. Se varmaan yhdistää monia ruoka-avun saajaryhmiä. Ja tosiaan toi jo edellä tullut saavutettavuus erilaisten palvelujen ja myös omien oikeuksien kannalta, niin varmaan vanhuksilla siis, kuten sanoitkin, niin erityisesti korostuu, mutta on myös muiden ryhmien ongelma. Ja hyvin toit esiin myös sen, että kuinka hirvittävän perusalueella, perusoikeuksien alueella tässä operoidaan, niin kuin oikeus syödä, oikeus saada lääkkeitä. Ja myös sellainen hyvä huomio sieltä, että siinä kun kaikki muu voi olla todella monimutkaista ja todella stigmatisoivaa, voidaan tarvita sähköpostiosoite siis omien oikeuksien toteutumiseen tarvitaan hirveästi tietoa ja myös osaamista vaikka digialueella, niin ruoka-apuhan usein on sellaista, johon turvaudutaan ehkä sen takia, että se on helppoa, yksinkertaista ja ystävällismielistä, kun taas koko muu systeemi saattaa olla hyvin toiseuttavaa ja kauhean monimutkaista. Et jos näitä muita avun muotoja saataisiin jotenkin helpommiksi, niin ehkä myös ruoka-avun tarve voisi vähetä. Hyvä. Lämmin kiitos kaikille puhujille. Sonja Kekkonen, Elisa Juntunen, Juho Keränen ja Mia Niemi. Puhujat jää paikalle keskustelemaan seuraavasta aiheesta, joka on siis ratkaisumallit. Mutta tässä kohtaa pidetään pieni tekninen tauko. Me jatketaan 10:00. Venytelkää ja huolehtikaa elintoiminnoista. Ja myöskin jos teillä on kysymyksiä, niin niitä voi esittää sinne chattiin. Ja palataan niihinkin tuossa seuraavassa osiossa. Hyvä. Eli nähdään noin 7 minuutin kuluttua 10:00. Tervetuloa takaisin. Ollaan siis edelleen köyhyys- ja ruoka-avun tarve eri elämäntilanteissa 2023 webinaarissa. Äsken kuultiin eri elämäntilanteissa olevien ihmisten ja heidän edustajiensa näkemyksiä köyhyydestä ja ruoka-avun tarpeesta. Ja seuraavaksi me siirrytään ratkaisuihin. Kuullaan, mitä ratkaisuja julkinen sektori tarjoaa köyhyydessä eläville ja ruoka-apua tarvitseville ja millaisia ratkaisuja mahdollisesti on kehitteillä. Sitten tämän osuuden jälkeen ensin kuullaan kolme puheenvuoroa. Sen jälkeen ryhdytään keskustelemaan. Siellä meidän edelliset puhujat saa kommentoida ja sitten te, hyvä yleisö, voitte tässä nyt puheenvuorojen aikana laittaa chattiin kysymyksiä. Ja sieltä sitten toivottavasti ehditään nostaa niitä muutamia myös meidän seuraaville puhujille. Ensimmäisenä puhujina meillä on Anna-Mari Sopenlehto-Jokinen ja Andri Niskala. Sopenlehto-Jokinen on erityisasiantuntija Turun kaupungin terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen tiimissä. Hänen asiantuntijansa kuuluu terveyden ja hyvinvoinnin tiedolla johtaminen, vaikuttajaryhmätyö ja kehittäminen. Ja Andri Niskala puolestaan on saanut tehtäväkseen varmistaa järjestöjen yleishyödyllisen toiminnan tarkoituksenmukaisen hyödyntämisen sekä yhteistyökehittämisen hyvinvointialueen tavoitteiden saavuttamisessa. Anna-Mari ja Andri, olkaa hyvät. Kiitos. Tervehdys kaikille todellakin täältä Turun suunnalta.
Ja me ollaan nyt Anrin kanssa tässä vähän poikkeuksellisena kombona, tai no en mä oikeastaan tiedä, meitähän on kutsuttu, me ollaan tehty, meillä on pitkä työhistoria yhdessä Anrin kanssa, ja Anri siirtyi tuonne hyvinvointialueen puolelle, mutta silti me tehdään tiiviisti kumppanuudessa meidän yhteistä työtä, ja sen takia me ollaan myöskin tänään tuomassa vähän ajatuksia siitä, että ei pelkästään kaupunki, vaan että miten me yhdessä tätä tematiikkaa voidaan sitten lähteä kehittämään ja ratkomaan. Ihan niin kuin Eero Rämökin tuossa alussa totesi, että yhdessähän tätä tehdään, yksin ei kukaan selviä. Mutta mä pistän täältä tämän meidän esitysjaon päälle ja näin. Eli Anri, mitä sä ajattelet vielä tästä meidän kombosta tänään? Minkälaisia ajatuksia sulla tähän liittyy? Tai toiveita? Mun kamera näköjä jähmetty jostain syystä, en tiedä. Mä nyt suljen sen hetkeksi, mutta toivotaan, että se siitä lähtee. Näköjään Teams-jumalat eivät ole tänään suosiollisia. Mutta toivottavasti mun ääni kuuluu hyvin. Eli kiitos tosiaan munkin puolesta puhumaan tästä tosi tärkeästä asiasta ja kertomaan niitä meidän ajatuksia. Nimenomaan mun näkökulma on tässä se, että meidän täytyy tehdä tiiviimmin yhteistyötä. Tämä ilmiö on niin valtava ja vaikuttava ja tärkeä. Eli tosiaan tuon tervehdyksen siitä, että miten me voitaisiin tätä ilmiöä lähteä taklaamaan, niin kuin tässä oli näitä ratkaisuehdotuksia tarkoituskin tuoda esille. Juuri näin. Me Anrin kanssa tänään nostetaan ihan tuommoisina, hyvin lyhyesti katsotaan ruoka-avutarvetta Turussa. Me ollaan saatu meidän järjestötoimijoilta sieltä tietynlainen yhteenveto. Se on jo hieman ikääntynyt pari vuoden takaa, mutta uskoisin, että tilanteessa ei ainakaan positiivista muutosta tapahtunut. Ja sitten me tänään puhutaan tästä toimijaverkostosta ja nimenomaan siitä yhteiskehittämisestä ja ruokatoiminnasta ilmiönä, koska tätähän on hirvittävän vaikea istuttaa juuri jollekin yksittäiselle toimijalle organisoitavaksi tai edistettäväksi tai tehtäväksi, vaan nimenomaan se yhteiskehittäminen ja yhteinen tekeminen on keskiössä. Ja sitten me ollaan tunnistettu näitä kehittämistarpeita ruokateemassa. Ne tuli eteen ennen kaikkea tuossa STM:n kesäisessä ruoka-aputoiminnan rahoitushaun yhteydessä, kun lähdettiin viemään täällä meidän Varsinais-Suomen alueella tätä hakuprosessia eteenpäin ja penkastiin hieman myöskin sitten sitä teemaa. Ja sitten katsotaan lopuksi, että mitä me ajatellaan, että minkälaisilla jatkotoimenpiteillä me voidaan tästä sitten edetä lyhykäisyydessään. Mutta ihan tämä ruoka-avun tarve Turussa, meillä on ollut arvio yhdistyksiltä 21, eli näkee ihan niin kuin edelliset puhujat tuossa kuvaili sitä kohderyhmää ja kohderyhmien tarpeita. Ehkä siellä se vähävaraisuus on se keskeinen tekijä, ja kokonaisuudessaan arvioidaan, että yli 60% on eläkeikäisiä ihmisiä. Eli meidän ikääntyneet on ruoka-avun tarpeen piirissä, mutta myös perheellisiä, nuorempia hakijoita, maahanmuuttajataustaisia, työttömiä. Eli koskettaa juuri sitä heikommassa asemassa olevaa ihmistä hyvin pitkälle. Ja tämän ruoka-avun, no niin kuin tiedetään, niin tuosta 21 vuodesta niin tarve on edelleen kasvanut niin täällä Turussa kuin varmasti myös muualla, niin Varsinais-Suomessa kuin kansallisestikin. Ja samaan aikaan myös sitten tämä jaettavan ruoan määrä on vähentynyt huomattavasti. Mutta me halutaan paneutua tässä asiassa myöskin siihen, että tämä ei ole pelkästään niin kuin sen ruoka-avun jakamiseen liittyvää, vaan tämä on laajempaa tematiikkaa, joka koskee tätä ruokateemaa. Ja me ollaan ajateltu, tai tunnistettu tätä toimijaverkostoa. Nyt me katsotaan täältä todellakin meidän kaupungin ja sitten taas niin kuin Varsinais-Suomen alueen suunnalta. Ja tässä me nähdään, että me pyöritään tai ollaan hyvinkin moninaisten toimijoiden kanssa, tehdään yhdessä ja halutaan määrittää, että mitä me tehdään ja mihin me niin kuin tähdätään ja kuka tätä sitten niin kuin. Tämä voi sanoa, että tämä ei ole kenenkään yksittäisen tekijän omistajuudessa, vaan se, että me pyritään löytämään sinne nimenomaan sitä yhteistä tekemistä sen ilmiön lähtöisesti. Ja toki tässä sitten myöskin on se koko verkosto. Me puhutaan erilaisista
toimijatahoista, mutta myös sitten toki haluttaisiin tuoda mukaan meille yrityksille mahdollisuuksia lähteä kehittelemään asioita. Kaupunkilaiset on juuri se kohderyhmä ja heidän osallistamisensa ja kuulemisensa on todella, todella keskiössä. Ja usein unohdetaan myöskin se, että tähänkin teemaan saadaan mukaan näitä sidosryhmiä, kuten esimerkiksi korkeakoulut ja TKI-toimijat. Eli kun me haetaan uusia ratkaisuja, me ei täällä kaupungilla esimerkiksi omassa viisaudessamme niitä pystytä tekemään, vaan että miten me osallistetaan tämä koko ja ollaan yhdessä mukana saman lehdinuotion äärellä. Mutta Andri, mitä sä ajattelet? Sulla on niin kuin tosi hyvät fiilikset tästä ruokatoiminnasta ilmiönä, niin miten sä haluaisit kertoa sitten tästä meille muille? Joo, eli meillä Varsinais-Suomessahan tämä ruoka-apu ja sen esimerkiksi avustaminen on tosiaan siis tehty, tai sen niin kuin rahoittaminen on tehty avustuksilla. Se ei ole kauhean kestävä tapa, ja mä niin kuin näenkin tämän asian niin, että tällaisiin niin kuin tämmöisiin ilmiöihin, mitä meillä tällä hetkellä yhteiskunnassa on, niin näihin ei riitä enää ne semmoiset samanlaiset ratkaisutavat, mitä niin kuin meillä on ollut ennen. Ja että nämä on tällaisia esimerkiksi tällaiseen niin kuin syrjäytymiseen, tämmöiseen eriarvostumiseen ja työelämän murrokseen ilmastonmuutoksella on ilmiö tällä hetkellä. Ja jos mä ajattelen esimerkiksi Turun kaupungissa, niin siellä on tällainen, ja mä tiedän, että se on muuallekin kunnissa, on esimerkiksi tällainen nuorten niin sanottu häiriökäyttäytyminen, mikä on kauhean ikävä näkökulma, mutta se on yksi toinen tämmöinen ilmiö, mikä tällä hetkellä on vallalla. Ja jos Annis laittaa seuraavan dian, niin nämä vaatii sellaista ihan uudenlaista, niiden hahmottaminen vaatii sellaista uudenlaista katsantoa ja sitten myöskin nämä ratkaisut vaatii sitä. Eli me ei voida lähteä näitä hahmottamaan aina sen yhden hallinnon alan tai tieteen alan tai yhden sektorin tällaisten siilojen niin kuin kautta, vaan ja sitten ehkä myöskin tämä lainsäädäntö tällä hetkellä ei ehkä ole ihan semmoinen joustavin mahdollinen, eli kun ne on hyvin yksityiskohtaisia ne asiat, niin me ei päästä niihin ilmiöihin sen takia hirveän helposti käsiksi. Me tarvitaan tämmöistä systeemistä ymmärrystä ja tietynlaisia politiikkavalintoja, joissa ne tavoitteet ja toimenpiteet on niiden täytyy olla niin kuin johdonmukaisia kautta linjan, jotta me päästäisiin näihin ratkaisuihin. Juuri näin. Eli tämä on kompleksisempi asia kuin ehkä, tai no en mä tiedä, no kompleksinen ja sanotaan sirpaleinen asia, jolla nyt tällä hetkellä siellä niin kuin edetään tässä ruokateemassa ja ruokatoiminnassa. Ja me ollaan tosiaan näistä lähtökohdista, mitä Andrikin tuossa sanoi, niin tunnistettu näitä erilaisia tarpeita. Ja näitä jatkokehittämistarpeita on nimenomaan se, että meidän pitää niin kuin löytää yhteinen sävel kaikkien toimijoiden kanssa, että millä tavalla me päästään taklaamaan ja tekemään sitä yhteisen, miten mä nyt sanoisin, ehkä leirinuotion ääressä. Jokainen tuo sinne ne omat vahvuutensa ja niistä sitten saadaan se kudelma jaettua ja tehtyä ja edistettyä. Mutta tämmöisiä tarpeita me nyt tunnistettiin tuossa kesällä, kun me todellakin pengottiin sitten tuon STM-haun yhteydessä, niin toki tähän liittyy tämä ruokahävikki. Asia, eli kouluissa, päiväkodissa, erilaisissa tilaisuuksia, jää hirveästi ruokahävikkiä ja millä tavalla me pystytään sitä sitten niin kuin jakamaan eteenpäin, että se kohtaa sitten myöskin käyttäjänsä. Samoin meitä haastaa ilmastohaasteet, millä tavalla esimerkiksi tässä tematiikassa, ruokatematiikassa, logistiikka ja kuljetukset ja uudenlaiset palvelu- ja jakeluratkaisut tuo siihen sitten niin kuin sitä kautta taas lisäpontta hiilineutraalien kaupunkien tavoitteisiin ja niihin toteutukseen. Ja toki myöskin sitten työllistämispalvelut osana ruoka-avun toiminnan kehittämistä on yksi teema, jota pitää huomioida myös. Ja ennen kaikkea sit juuri tämä niinku kaupunkien ja hyvinvointialueiden keskenäinen yhteistyö. Niin kuin Anni sanoi, että me ei toimita enää siiloissa, vaan nimenomaan me toimitaan verkostoissa. Ja tässä myöskin se, että mikä on sitten kaupunkien ja kuntien ja mikä on taas sitten niinku hyvinvointialueiden rooli, niin tunnistettu esimerkiksi sitä, että millä päästään niihin juurisyihin, ei pelkästään sen ruokajakelun ja ruoan jaon tema niin kuin pureutumaan siihen ongelmaan, vaan että mikä siellä taustalla on
että ollaan sitten jo siellä esimerkiksi ruokajonossa, millä me päästään sosiaalityön etsivällä tai yhteissosiaalityön ja avustustoiminnan niin kuin ratkaisulla sitten käsiksi sinne syvempiin ongelmiin tai haasteisiin. Mutta se, että oikeasti tarvitaan nyt tai toiminnan jatkuvuudelle tarvitaan sitä vakaunuttamista ja turvaamista sen kautta, että me tiedetään, kuka omalta osaltaan niitä omistaa, kuka omistaa tätä teemaa kussakin toimijatahossa. Tätä ei voi jonkun kaupungin taholta johtaa, vaan meillä on niin paljon erilaisia toimijoita, että jokaisessa organisaatiossa ja jokaisessa toimijatahossa täytyy tietää se, että mistä tätä johdetaan ja millaisin resurssein. Että hyvällä pyhällä hengellä tämä ei toimi. Niin kuin Anni sanoi, että on hoidettu nyt avustustoiminnolla hyvin pitkälti kaupunkien taholta, mutta kestävällä pohjalla se ei ole, jolloin täytyy myös miettiä sitten, että mitä jokainen siihen yhteiseen tekemiseen tuo tullessaan. Ja ennen kaikkea tärkeää on just tuo verkostomainen toiminta ja se yhteiskehittäminen. Eli siinä on mukana kunnat ja kaupungit, järjestötoimijat. No, mä puhun nyt Varhasta, eli Varsinais-Suomen hyvinvointialueet, TKI-toimijat, yritykset, elinkeinoelämä, kuntalaiset. Eli kaikki on mukana sen asian kanssa omalta tulokulmaltaan. Ja myöskin täällä kannattaa ruveta pohtimaan tämmöistä kokeilutoiminnan hyödyntämistä, eli kokeilla, me ei tiedetä, miten asiat menee. Me voidaan niin kuin testata erilaisia asioita ja katsoa, että mikä toimii. Onnistunut kokeilu on sellainen, että me todetaan, että tämä ei toimi. Ehkä aika ei oikein tai verkosto ei oikein ja niin edespäin. Ja toki myöskin se, että kannattaa näihin kehittämisiin hakea sitten sitä ulkoista rahoitusta, että hyödynnetään myöskin sitten sen kehittämistoiminnon toisenlaisia ulottuvuuksia. Onko sinulla, Anri, tähän jotakin? Haluaisitko sinä kompata tai lisätä tai tuoda sitten niin kuin ajatuksia? No se, meillä ei ole kauheasti onnisen aikaa, ettei me yritetä. Niin, mutta haluan sanoa sen yhden asian. Eli että eilen just opittiin se, että erilaiset rahoittajat eivät enää myönnä tähän rahoitusta kovin helposti, koska tämä on asia, mikä pitäisi tulla jo niin kuin muuta kautta kuin tällaisista esimerkiksi ESR-rahoituksista. Eli me ollaan niin kuin uuden edessä sen rahoituksen hakemisenkin edessä. Kyllä. Näin ollaan. Se on juuri se, että sieltä pitää pystyä tuomaan jotain uutta lisää. Mutta tässä on ihan lyhyesti, mä en mennä näihin tarkemmin, mutta me tiedusteltiin sitten juuri tuon STM-ruoka-apuhakemuksen yhteydessä kesällä näitä ruoka-aputoimijoita, heidän ajatuksiaan. Eli siellä myös korostuu tämä rahoituksen vakaus, jatkuvuus, alueellinen yhteistyö, yhteiskehittäminen, yhteinen viestintä ja yhteinen palveluiden ohjauksen viestintä ja tekeminen. No, miten tästä sitten eteenpäin? Tiivistä yhteistyötä. Me ollaan Turussa käynnistämässä nyt tämän verkoston kanssa tämmöistä Turun ruokatoiminnan pyöreän pöydän keskusteluja, jossa me lähdetään yhdessä määrittelemään sitten, että miten me jatkossa tätä todellakin hoidetaan ja viedään eteenpäin kukin omalla vastuutahollaan. Ja samaan aikaan myös sitten halutaan kaupungissa vakaannuttaa tätä ruoka-aputoimintaa ja kehittää nimenomaan tätä hävikkiruokajakelua, ja millä tavalla saadaan sinne tosiaankin niitä logistisia ratkaisuja esimerkiksi testattua toimiviksi. Ja samaan aikaan myös sitten sitä heikommassa asemassa esimerkiksi juuri lapsille puistoruokailukokeilua kytketään sitten ensi kesänä toivottavasti oman rahoituksen turvin Kiva kesä -kulmilla toimintaan. Sitä haluttaisiin testata, että miten se meillä täällä toimii, ja se on oppia muualta. Ja ennen kaikkea ollaan mukana näissä kansallisissa toimijaverkostoissa, ja halutaan myöskin sitten hyödyntää jo siellä kehitettyä, mutta mielellään myöskin jaetaan tätä meidän osaamista ja yhteiskehittämistä muualle. Kiitos. Oikein paljon kiitoksia molemmille puhujille, siis kuulimme siis Anri Niskalaa ja Anna-Mari Sopenlehto Jokista. Ja kyllä ei ole helppo, kuulostaa siltä. Siis periaatteessa halutaan elämän perusedellytykset kaikille, se on selkeä tavoite, mutta sitten ihan pelkästään ruoka-avun piirissä, niin poimin tuolta nyt ainakin lainsäädäntö, resurssit, osaaminen,
Kenttä pitää tuntea läpikotoisin, pitää ymmärtää kokonaiskuva siitä, että mikä kaikki vaikuttaa ruoka-apuun. Logistiikka, eri toimijoiden yhteistyö ja työnjako, kuka johtaa koko hommaa. Et kyllä on siinä hiukan miettimistä. Ja erityisesti kun tilanne muuttuu koko ajan, sekä tarvitsijoiden tilanne että sitten myöskin ruoka-avun tilanne. Niin kuin EU:n ruoka-apuun ollaan tässä viitattu jo monta kertaa. Kiitoksia Anna-Mari ja Anri. Sitten seuraavaksi meille tulee kertomaan hyvinvointialueen näkökulman Johanna Turunen. Hän on Siun Soten palvelupäällikkö työikäisten sosiaalipalveluissa. Hän on toiminut 20 vuotta sosiaalityöntekijänä ja esihenkilönä eri palvelutehtävissä Pohjois-Karjalassa. Hän on ehtinyt nähdä sosiaalipalveluiden muutoskaaren sieltä pienen kunnan sosiaalitoimesta koko maakunnan kattavaan hyvinvointialueeseen. Hän toimii myös hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen yhdyshenkilönä, eli HYTE-yhdyshenkilönä hyvinvointialueen ja kuntien yhteistyön rajapinnassa. Ole hyvä, Johanna Turunen. Kiitoksia. On ollut todella mielenkiintoisia puheenvuoroja. Ja koitapas täältä saada jaettua tämän. Joko se rupesi näkymään? Joo, eli oikeastaan jatkona tuohon Turun seudun esitykseen, niin nostin tähän sellaisen näkökulman, että miten meillä Siun Sotessa on sitten lähdetty yhdellä tavalla ratkaisemaan tätä kysymystä. Ja todellakin on kuultu huoli siitä, että ruoka-avun tarve jatkuvasti kasvaa ja asiakkaat on yhä moninaisemmissa erilaisissa taloushaasteissa. Ja sitten toisaalta on kuultu kentältä järjestöiltä ja edustustahoilta, miten on huoli tästä ruoka-avun jatkamisesta käytännössä, että miten pienillä järjestöillä resurssit tähän riittää ja nämä rahoituksen hakuprosessit on aika haasteellisia. Meillä on Siun Soten hyvinvointialuestrategiassa meidän toiminnan päämääräksi määritelty yhdessä tehden vaikuttavimmat palvelut. Ja kun me mietitään tätä, niin kuin tuossa Turkukin esitti, hyvin kompleksista haastetta, mikä meillä on, niin kyllähän tältä niin kuin työikäisten palveluiden näkökulmasta on monen kertaa todettu, että ei me viranomaistahona yksin meidän palveluilla tavoiteta näitä ihmisiä, jotka on avun tarpeessa ja meidän pitää tätä rajapintaa lähteä kehittämään. Ja näistä kahdesta näkökulmasta sitten niin Pohjois-Karjalassa Siun Sote lähti koordinoimaan tätä hankerahoitusta ja on lähdetty tämän pohjalta nyt sit hakemaan myös niin kuin semmoista kokemusta, että miten ja millainen rooli hyvinvointialueella voi olla tässä ruokajakelun kysymyksessä ja ylipäänsä sitten niin kuin köyhyyteen liittyvissä kysymyksissä. Ollaan hyvin alkuvaiheessa tässä, mutta lähdettiin Pohjois-Karjalan alueella tukemaan järjestöjä ja pieniä toimijoita ihan konkreettisesti koordinoimalla vähävaraisille kohdennetun aineellisen avun näitä ruokakorttien jakoa. Ja tämä on Kirkkopalvelut ry on tässä päätoteuttajana hankkeessa ja Siun Sote osatoteuttajana. Ja tätä Euroopan sosiaalirahaston rahoitusta on tässä taustalla. Ei mennä syvemmin näihin hankeasioihin, mutta haluan esittää sen, että saatiin mukaan tähän sitten järjestöjä, jotka jakaa näitä ruokakortteja, niin 9 eri toimijaa.
ollaan todella ylpeitä ja halusin tähän nämä ihan yhdistyksetkin tuoda esiin, että hyvin monentyyppisiä yhdistyksiä löytyy sitten täältä, joiden mahdollisuus itsenäisesti sitten osallistua tähän olisi ollut aika mahdoton. Ja täällä on erityyppisiä myös sitten eri asiakasryhmille. No toinen hanke, mitä on haettu, on sitten STM:n rahoitus. Ja erityisesti tähän on sitten osallistunut niitä yhdistyksiä, jotka tällä hetkellä toteuttaa muun tyyppistä ruoka-apua. Eli on jaettu ruoka-apukasseja, on järjestetty osallistavaa ruokailua. Meillä on hävikkiruokapisteitä, leipäjakelua ja myös kotiin vietävän ruoan toimittajia tässä ryhmässä. Ja niin tähänkin saatiin mukavasti osallistujia, eli meillä on 10 toimijaa tässä hankkeessa mukana. Mutta sitten se itse peruna on tietysti meillä se, että minkä takia me niin vahvasti halutaan, että meillä nämä järjestöt pysyy täällä Pohjois-Karjalan alueella elinvoimaisina ja pystyvät tätä tukea jatkossakin meidän maakunnan vähävaraisille tarjoamaan, niin kyllähän sieltä nousee tämmöiset teemat esiin, että järjestöillä on todella vahvaa osaamista tähän työhön. Heillä on pitkäaikaista kokemusta ja katsotaan, että palvelun laatu on hyvää. Ja järjestötoimijoiden kautta tavoitetaan kohderyhmää palvelun saatavuudelle ja sen matalalle kynnykselle. Nämä on ihan ehdottoman tärkeitä toimijoita. Ja sitten ruoka-aputoiminta mahdollistaa ja ylipäänsä näiden järjestöjen toiminta se, että me luodaan niitä toimivia palvelupolkuja näille asiakkaille myös sitten muihin palveluihin. Lisätään palvelutietoisuutta ja palvelumyönteisyyttä. Ja tähän nyt liittyy sitten keskeisesti sanahirviö liitännäistoimet. Mutta ihan käytännössä se, että näissä järjestöissä ja nämä toimijat toteuttaa sitten myös tämän ruokajakelun lisäksi muuta sen kaltaista toimintaa, mitä kautta me pystytään sitten tarjoamaan asiakkaille hyvinvointia tukevia toimintoja, muita palveluita, ja hyvinvointialue lähtee hyvin myös sitten tekemään tässä yhteistyötä ja tarjoamaan erilaisia materiaaleja ja semmoista konsultoivaa tukea näille järjestöille, mihin suuntaan sitä toimintaa voidaan yhdessä toteuttaa. Ja se ohjaus ja neuvonta asiakkaille on tässä tietysti niin kuin keskiössä. Minä nyt sitten tietysti puhun mieluusti vähän enemmän työikäisten sosiaalipalvelujen näkökulmasta. Ollaan tässä aktiivisesti mukana ja tarjotaan tosissaan mahdollisiksi liitännäistoimiksi tällaisia jalkautuvia ja kohtaavia sosiaalipalveluita. Se on meillä meidän ylipäänsä palvelujen kehittämisessä tällä hetkellä ihan keskeistä, ja tämä tarjoaa meille siihen mahdollisuuden. Eli meillä on yhteisösosiaalityötä tällä hetkellä vielä aika vähäistä, että meillä on entinen asunnottomien sosiaaliohjaaja, nykyään nimikkeeltään yhteisösosiaaliohjaaja, ja on ensisijaisesti resurssoitu sinne asunnottomien kanssa tehtävään yhteistyöhön. Mutta nyt lähdetään sitten jalkauttamaan ihan meidän talousohjausta, asumisen ohjausta, digitaitojen ohjausta. Ja sitten niin kuin isona tuolta nousi esimerkiksi niin ikäihmisten osalta tämä, että kun me puhutaan väkivaltatyöstä, niin meillä on siellä yhtenä isona teemana myös sitten tämä taloudellinen kaltoinkohtelu tai muu taloudellinen väkivalta, joka on tällä hetkellä jatkuvasti valitettavasti kasvava ilmiö. Ja tähän kyllä pitää löytää meidän työkaluja, että miten me nämä ihmiset tavoitetaan.
Ja sitten ihan ylipäänsä osaamisen vaihtoa. Meillä on jo ideoitu tällaista, että järjestöosaajat ja meidän esimerkiksi kuntouttavan työtoiminnan ohjaajat voisi vähän vaihtaa rooleja ja voitaisiin molemmin puolin osaamista sitten hyödyntää. Ja vaikkapa sosiaalisen kuntoutuksen sisältöjä ja materiaalia voidaan antaa myös sitten tänne järjestöjen käyttöön. Tässä nyt näitä niin kuin työikäisten palvelujen esimerkkejä, mutta ihan samalla tavalla on sitten haastettu meidän muut palvelutehtävät tähän mukaan. Meidän elintapaohjaus, työttömien terveystarkastus, perhetyö ja ylipäänsä siis tämä niin kuin mahdollisuuksien kirjo on tässä ihan melkein loputon, mitä yhteistyötä voidaan tehdä. Ja tämä, että nyt näiden hankerahoitusten kautta me päästään niin kuin kokeilemaan näitä ja ehkä niin kuin luomaan se verkosto, mistä tuossa Turunkin mallissa oli puhetta, niin ihan konkreettisesti. No, hyvinvointialueen näkökulmasta me todellakin saadaan mahdollisuus sille kohtaavalle ja vaikuttavalle sosiaalityölle ja omasta kiinnostuksesta lähtöisin, niin rakenteellisen sosiaalityön tietoa varmasti saadaan sitten osaksi päätöksentekoa ja osaksi tätä HYTE-yhteistyötä kuntien kanssa, niin tätä kautta äärettömän paljon ihan sieltä asiakkailta ja sitten näiltä järjestötoimijoilta. Ja ylipäänsä se, että todellakin muutos tehdään yhdessä. Ja kyllä katson, että hyvinvointialueen tehtävä on vahvasti parantaa vähävarasten mahdollisuuksia selvitä paremmin arkielämään liittyvistä haasteista ja köyhyyden negatiivisista vaikutuksista. Ja järjestöt on yksi keino, mitä kautta me voidaan yhdessä toimimalla niitä keinoja löytää. Eli yksi keino todellakin on se, että tehdään yhdessä vaikuttavammat palvelut. Kiitos. Oikein paljon kiitoksia, Johanna Turunen. Ja seuraavaksi siirrytään sitten valtion tasolle. Meillä on paikalla Ritva Liukonen, erityisasiantuntija sosiaali- ja terveysministeriöstä. Hän on koulutukseltaan valtiotieteiden maisteri ja laillistettu sosiaalityöntekijä ja aloittikin työuransa toimeentulotuen sosiaalityöntekijänä Vallilassa jo 98 ja ollut siis erilaisissa sosiaalihuollon tehtävissä yhteensä 25 vuotta. Nyt hän on ollut ministeriössä vuodesta 2017 lähtien. Köyhyyteen, pienituloisuuteen liittyvät asiat on olleet mukana hänen koko työuransa ajan. Ruoka-apuun hän sai ekan kosketuksen 10 vuotta sitten ollessaan mukana tutkimuksessa tai tutkimuksen tekemisessä. Ja ministeriössä ruoka-apuun liittyvät asiat on kuulunut Ritvan tehtäviin nyt sitten tiiviimmin tämän vuoden alusta lukien, eikö niin, Ritva? Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Ja kiitos kutsusta tulla tähän seminaariin. Tässä on ollut hyvin mielenkiintoisia puheenvuoroja tähän mennessä, ja nyt ensimmäinen haaste näköjään on, että miten mä saan tämän mun näytön jaettua, kun tämä on vähän erinäköinen. Näkyykö teille nyt esitys? Meille näkyy tämä niinku sun esittäjän moodi, mutta varmasti pystytään siitä katsomaan. Okei, hienoa. Eli lähdetään tästä sitten eteenpäin. Ja tosiaan tämä mun esitys liittyy nyt enemmän just tähän ruoka-aputoiminnan tukemiseen, vaikka tähän sosiaaliturvaan yleisemminkin. Tässä on ollut paljon hyviä, kiinnostavia puheenvuoroja. Ja omakin esitykseni kyllä oikeastaan sillä alkaa, ja nyt mä näköjään lukkasin tämän esityksen täältä, voi herra jestas. No niin, jos mä menen tuosta, nyt se ei jostain syystä siirry eteenpäin.
Siirtyykö se teillä eteenpäin? Ei siirry meillä eteenpäin. Jos on teknisiä hankaluuksia, me voidaan myös ajaa se täältä meidän koneella. No jos te voitte, niin emme aikaa tähän säätämiseen, niin lopetan tämän jaon täältä näin. Joo, pieni hetki. Loppuhan se nyt. Joo, kiva, kiitos. Ja meidän puolelta esiin. Joo, mutta mä voisin oikeastaan, jos voin aloittaa, suoraan joo. jatkaa, koska suunnilleen muistan, mitä ensin ajattelin sanoa. Eli tosiaan tämä näin siitä näkökulmasta, että tietysti niin kun mietitään tätä ruoka-avun tai köyhyydessä elävien ja ruoka-apua tarvitsevien kannalta, niin kyllähän ne isot ratkaisut liittyvät sosiaaliturvaan ja siihen meidän palvelujärjestelmään, työllisyyteen, kohtuuhintaiseen asumiseen, kaikkiin tosi isoihin kysymyksiin ja keskeinen julkisen sektorin tehtävä onkin pyrkiä turvaamaan jokaiselle oikeutta siitä vähintään välttämättömään toimeentuloon ja huolenpitoon. Ja se tapahtuu siellä etuus- ja palvelujärjestelmän kautta, eikä tätä vastuuta voida koskaan siirtää sinne vapaaehtoistoiminnan puolelle. Ja tietysti se, että Suomeen sitoo erilaiset kansainväliset sopimukset, mistä varmaan tänään vielä lisää kuullaan, ja myös perustuslaki, ja se edellyttää sitä, että sosiaaliturvajärjestelmä on rakennettu sellaiseksi, että siellä ei ole tämmöisiä isoja väliinputoajaryhmiä, ja tietysti sitten jokaisella hallituksella on omia avauksia siinä, että miten tätä järjestelmää voidaan kehittää, mutta aina ne kehittämisehdotukset on sitten sovitettava tähän perustuslain kehikkoon. Toisaalta meillä on nyt sitten viime kaudella aloittanut ja tällä hallituskaudella työtään jatkava tämmöinen parlamentaarinen sosiaaliturvakomitea, joka sitten pyrkii löytämään ehkä semmoisia isoja niin kuin kaikkia poliittisia puolueita yhdistäviä kehittämisajatuksia. Ja tietysti noin niin kuin pidemmän päällehän tämmöinen ainakin kuulostaa järkevältä tavalta toimia, että oltaisiin niin kuin samaa mieltä näistä isoista kysymyksistä. Mutta vaikka meidän järjestelmä olisi lähtökohtaisesti suhteellisen aukoton, niin aina on sitten niitä ihmisiä, joiden yksilöllinen tilanne ei ihan sitten kuitenkaan sovi siihen, mitä esimerkiksi vaikkapa etuuksien myöntämisessä ajatellaan niin kuin välttämättömäksi täyttää jotain ehtoja tai muuta. Ja sitten on myös ihmisiä, jotka ehkä eivät koe sitä julkista palvelujärjestelmää riittävän luotettavaksi, että heidän on niin kuin helpompi ehkä sitten myös kääntyä vapaaehtoistoimijoiden puoleen. Että näen, että vapaaehtoistyölle ja järjestötoimijoille niin on tämmöinen äärimmäisen tärkeä osa just tässä kansalaisia kohtaavassa ja auttavassa toiminnassa, että tavoitetaan ihmisiä, jotka elää köyhyydessä ja erilaisissa vaikeissa marginaalisissa tilanteissa. Sitten just mitä ehkä tässä aikaisemmissa esityksissä tuli musta hienosti esille, että on hirmu tärkeää, että näitä kanavia tämän julkisen palvelujärjestelmän ja sitten kolmannen sektorin yhteistyölle niin kuin rakennetaan suhteellisen pysyviksi ja vakaiksi, mutta että monenlaisia. Ja tietysti se, että toimijoilla olisi riittävät resurssit tehdä työtään sekä siellä julkisella puolella että sitten myös niin kuin täällä vapaaehtoistyön puolella, niin ne on tietysti edellytyksiä sille, että sitä yhteistyötäkin voidaan tehdä. Mennään vaan sitten seuraavaan. No, nyt tätä ruoka-aputoimintaa, jos mietitään, että minkälaisia rahoituskanavia siihen tällä hetkellä on olemassa, niin tietysti yksityishenkilöiden ja elinkeinoelämän lahjoitukset ja vapaaehtoistyöhän muodostaa sen perustan sille, että esimerkiksi tämmöistä hävikkiruokatoimintaa ylipäätään on. Ja sitten kunnilla ja hyvinvointialueilla on näitä järjestöavustuksia ollut, niistä edelliset puhujat mun mielestä vähän kertokin. Ja tässä niin kun johtuen nyt tästä sote-uudistuksesta, niin on myös ehkä vähän semmoinen uudenlainen tilanne, että miten nämä jatkossa kummalla puolella kunnassa vai hyvinvointialueella sitten jatkossa mitäkin asiaa avustetaan, niin on varmaan vähän liikkeessä, mikä on myös haastanut sitten tätä ruoka-aputoiminnan rahoittamista nyt tällä hetkellä. No, sosiaali- ja terveysministeriön hallinnon alalla on kahdenlaista avustustoimintaa. Meillä on toisaalta tämä STEA-rahoitus järjestöjen terveyttä ja hyvinvointia edistävään toimintaan. Ja sitten on tämä meidän kertaluonteinen
valtionavustus, eräät erityishankkeet momentilta, eli nämä niin kutsutut eduskunnan joululahjarahat, joista kerron tuossa jatkossa sitten vähän enemmän. Ja sen lisäksi sitten naapuriministeriössä, eli työ- ja elinkeinoministeriössä, on tämä ESR Plus, aineellisen avun valtionavustus, jossa just Pohjois-Karjalan osalta kuultiin, että minkälaisia ajatuksia esimerkiksi siellä tähän liittyen on. Ja siellä sitten tämä aikaisemmin tämmöisinä niin kuin ihan konkreettisina avustuspusseina jaettu apu on nyt sitten mennyt ruokakorteiksi ja niihin liittyviksi tämmöisiksi oheis sitten palveluiksi. Ja tämä on varmaan ihan kiinnostava suunta ja sitä kanssa meidän hallinnon alaa kyllä kiinnostuneena seurataan, että näissä ruokakorteissa on varmasti sitten sitä niin kuin myös vähän vaaraa siihen, että miten sitä esimerkiksi, tämä on hyvä kuulla, että miten siellä hyvinvointialueella esimerkiksi sitä ajatellaan, että tietenkään se ei saa korvata sitä vaikkapa maksusitoumusta, mikä pitäisi toimeentulotukena myöntää, vaan että se on sitten jotain ihan muuta. Ja nyt ainakin se, mitä kuulimme, niin just hyvin täyttää sen, että se on sitten kuitenkin sitä järjestöissä tehtävää työtä ja hyvinvointialueella on enemmän sitten tämä virallisten palveluiden tarjoamisen rooli. Mennään sitten seuraavaan. No sitten tästä meidän niin sanotusta kertaluonteisesta joululahjarahasta, sitähän on vuodesta 2016 alkaen lähes vuosittain jaettu ja korona-aikana taisi olla vähän vielä ekstra jakoja siinä myöskin. Ja tämä avustus on myönnetty tämän ruoka-avun järjestämisen aika konkreettisiin kustannuksiin, ihan näihin bensakuluihin, toimitilojen vuokriin ja niin edelleen. Ja siinä on ollut aikaisemmin tämmöinen avoin valtionavustushaku. Ja hakijoina on ollut järjestöjä, yhdistyksiä ja muita yleishyödyllisiä yhteisöjä. Ja siellä on ollut ne tietyt vaatimukset vakiintuneesta ruokatoiminnasta ja kansalliseen yhteistyöhön osallistumisesta ja maantieteellisestä kattavuudesta. No, STM tilasi selvityksen muutama vuosi sitten ja siinä todettiin, että tämä ruoka-apu on paljon muutakin kuin leipäjonoja, eli toiminta on monipuolistunut etenkin 2010-luvulla. Ja siellä on monenlaista yhteisruokailua, hävikkiterminaaleja, hävikkimarketteja ja niin edelleen. Eli ollaan niin kuin kuitenkin niin kuin hyvin, hyvin moninaisen toiminnan äärellä. Ja vapaaehtoisuus on toiminnan keskeinen kantava tekijä. Mennään sitten seuraavaan. No nyt sitten tässä tämän vuoden haussa, mistä Turkukin tuossa kertoi, niin tässä nyt sitten haluttiin muuttaa vähän tätä suuntaa. Taustana on ollut se, että järjestöjen puheenvuorossa on ollut toivetta sille, että tämä ruoka-aputoiminnan tuki saataisiin pysyvämpiin rakenteisiin ja sitten toisaalta valtiovarainvaliokunta on omissa muistioissaan toivonut, että tähän nimenomaan ehkä tämän julkisen palvelujärjestelmän ja sitten vapaaehtoistyön yhteyteen löytyisi tämmöisiä kestäviä keinoja. Ja siinä nyt sitten päädyttiin siihen, että kokeillaan tämän tyyppistä mallia, että jokaiselta hyvinvointialueen kokoiselta alueelta joko tämmöinen keskuskuntatyyppinen hakija hakisi sitä avustusta kaikille alueen toimijoille tai sitten hyvinvointialue. Ja yhtenä vaihtoehtona meillä oli vielä maakuntaliittokin, mutta se ei nyt sitten ainakaan tässä ensimmäisellä kerralla ottanut tulta alleen. Eli hyvinvointialueet ja kunnat oli käytännössä niitä, jotka sitten pysty olla niitä varsinaisia hakijoita. Ja ajateltiin, että avustus jaetaan yhdelle alueelliselle toimijalle per alue, joka sitten toimii tämän avustuksen hankehallinnoijana ja koordinoi sitten sitä avustusta eteenpäin näille varsinaisille ruoka-aputoimintaa harjoittaville järjestöille. Mennään vaan seuraavaan. Tässä on nyt sit ihan lyhyesti se, että minkälaisia hakemuksia me saatiin. Eli lähes kaikki alueet hakivat avustusta ja siellä oli sitten 14 hyvinvointialuetta ja 7 kuntaa ja kunnat on tosiaan enimmäkseen niin kuin
isoja tai niin kuin just näitä hyvinvointialueen keskuskuntia, mutta että myös sitten vaikkapa Tuusulan kunta on mukana, joka sitten kuitenkin koordinoi sen koko Keski-Uudenmaan alueen osalta sitä kokonaisuutta. Eli saatiin oikeastaan ihan sen tyyppisiä hakemuksia kuin ajateltiinkin. Ja näiden hakemusten sisällä esitetään lähes 200 ruoka-aputoimijalle sitten niin kuin sitä avustusta jaettavaksi. Eli niitä osatoimijoita on tässä aika mittava määrä. Ja kaiken kaikkiaan haettiin lähes 3 miljoonaa, kun meillä on nyt sitten jaettavana vähän alle 2 miljoonaa. Eli se ehkä kertoo siitä, että jonkun verran sitten kaikkien hakemukset sieltä kutistuu. Eli näin, ja näistä päätökset yritetään tämän marraskuun aikana saada sitten tehtyä, että tässä syksy on taas ehtinyt pitkälle ja kaikenlaista työrintamalla on, mutta nämä on tietysti niitä kiireisiä asioita, mitä edistetään koko ajan. Mennään vaan seuraavaan. No sitten se, miltä nyt sitten tulevaisuus näyttää, niin nythän ruoka-aputoiminnan tuen vakinaistamiselle seuraavan 4 vuoden aikana, niin hallitus haluaa osoittaa tähän pysyvää rahoitusta ja halutaan niin kuin vakinaistaa tämä aikaisempi joululahjarahatyyppinen rahoitus, mikä on tietysti todella hyvä asia. Eli tuo sellaista vakautta sit siihen tekemiseen, mitä alueella tehdään. Ja nyt sitten tämänhetkinen ehdotus on eduskunnalle se, että se olisi 3 miljoonaa euroa vuodessa pysyvänä määrärahana. Ja tietysti eduskuntahan tämän sitten lopulta päättää, eli ei tiedetä tietenkään sitten lopullista tulosta, mutta näin nyt ollaan esitetty. Ja koska tämä on nyt sitten tämmöinen vähän pysyväisluonteisempi tehtävä, niin tätä ei enää sitten ihan sillä vanhalla mallilla voida viedä eteenpäin, vaan tähän tarvitaan vähän tämmöistä vahvempaa oikeudellista perustaa, ja ollaankin sitten sitä arvioitu, että se luultavasti voisi olla asetusvalmistelu, mitä tehdään, ja sen yhteydessä niin kuin ratkaistaan sitten niitä niin kuin alueiden kannalta ihan keskeisiä niin kuin yksityiskohtia, että mitä tuetaan ja ketkä voi olla hakijoita mitä esimerkiksi osatoimijoilta edellytetään, että tämä on hyvin keskeinen sitten tämä asetuksen valmisteluvaihe, ja siinä kyllä sitten tullaan kuulemaan toimijoita, mutta kannattaa tietysti sit seurata, että ehkä noin puolen vuoden ajan tai puoli vuotta suunnilleen kestää tämmöisen asetuksen valmistelu. Ja itse ajattelen, että koska nyt nimenomaan haetaan tämmöistä toiminnan edellytysten vakiinnuttamista, niin olisi perusteltua sitten jatkossa tehdä nämä pidemmälle ajalle kuin 9 vuodeksi aina nämä päätökset. Eli siinä mielessä tämä rahoitus nyt sitten mahdollisesti vastaa aika moniinkin niihin kysymyksiin, mitä nyt vaikka tässä aikaisemmissa puheenvuoroissa on just kuultu siitä jotenkin toiminnan jatkuvuudesta ja niiden verkostojen niin kuin rakentamisesta. Ja jotenkin itse näen, että se on hirveän positiivista, että sinne tulee tämmöisiä pysyviä verkostoja, joista sitten uudetkin aloittavat toimijat voivat päästä mukaan siihen yhteiseen tekemiseen. Ja tässä on paljon semmoista osaamista, mitä voidaan jakaa, kun on verkostot olemassa. Mutta tämä taisi olla mun viimeinen dia, eli kiitän mahdollisuudesta osallistua keskusteluun. Kiitos. Kiitos, ja me kiitämme sinua sekä edellisiä puhujia teidän kaikkien puheenvuoroista. Nyt alkaa keskusteluosio. Ensimmäisen osion puhujat, olette siellä vielä huomaan, ainakin suuri osa teistä, voi nyt esittää kysymyksiä, voitte pyytää perusteluja, voitte oikein kuulkaa tentata, jos haluatte, ja myöskin tarjota vaihtoehtoja, jos tuntuu siltä, että niitä ei tässä kuultu riittämiin. Ja tosiaan päivän puhujat voi nyt avata sanaisen arkkunsa, ja sitten chattiin onkin tullut jo jonkin verran kysymyksiä, ja niihin palaamme ihan kohta. Kiitos kysymyksistä, ja voi laittaa lisääkin.
Joten Sonja, Elisa, Juha, Mia, jos teillä on kysyttävää tai kommentteja, niin nyt on hyvä hetki. Hyvä, Juha, anna palaa. Joo, kiitoksia kovasti näistä puheenvuoroista ja puhuisin tuosta nimenomaan tuosta viimeisimmästä, missä puhuttiin siitä ruoka-avun siirtymisestä sinne kuntatasolle. Me ruoka-apua, keskusjärjestöt, jotka järjestetään ruoka-apua aikaisemmin, jolla oli tätä rahoitusta, niin pelättiin kovasti, että mitenköhän tämä muutos tulee menemään ja kuinka niin kuin saadaan nämä kaikki alueet mukaan. Ja olen todella kiitollinen siitä, että todennäköisesti kaksi aluetta ei lähtenyt mukaan, tai kaksi aluetta ei ole tulemassa saamassa rahoitusta, mutta kaikki muut ovat kiitettävästi mukana. Ja myöskin olen ollut niin kuin yhteydessä esimerkiksi tuonne Varsinais-Suomeen ja muutamaan muunkin hyvinvointialueeseen, kun näitä perusasioita pohdittiin näissä työryhmissä, niin se suuntaus on oikea, eli kunnat tietävät, mikä on niin kuin elinkeinorakenne, ja kuntien tulee myöskin tietää se, ketkä sitä hävikkiruokaa jakaa, että tämä yhteen naittaminen on erittäin ensiarvoisen tärkeää, ja raha on menossa nyt oikeaan paikkaan. Toki tietysti meidän yhdistykset, joilla rahoitus on muutenkin pienentynyt erinäisistä syistä, muun muassa näistä uusista uudistuksista. Kunnilla on vähemmän rahaa ja yhdistykset saavat vähemmän rahaa, niin saavat myöskin nyt sitten tätä ruoka-apurahaa vähemmän, mutta tärkeintähän tässä kuitenkin on se ruoan jakaminen, ja olen positiivisesti. Minusta on tosi hyvä asia, että tämä suuntaus on lähtenyt liikkeelle, nimenomaan tuo, mistä Ritva tuossa just puhui, että se rahoitus muuttuisi niin kuin pitempiaikaiseksi, että se ei olisi joka vuosi haettuna. Että tämä avaus, vaikka se pelotti aluksi, niin se on minun mielestä niin kuin liittynyt ihan oikealle urille. Et jää nähtäväksi, miten tämä menee eteenpäin, mutta peukutan tätä. Kiitos. Kiitos. Ja tosiaan muistan pelko, me puhuttiin ruoka-avusta viimeksi webinaarissa tuossa vaalien alla, ja silloin oltiin vielä sellaisessa tilanteessa, että oikeasti ei tiedetty, että mitä tulee tapahtumaan. Ja nyt paljon oli pelkoja ja ehkä vieläkin on huolia, mutta tilanne on ainakin jotenkin selkiytynyt. Aivan totta, mitä Juha sanoi tuossa, että ensinnäkin kestävä pohja, eikä pelkkiä joululahjarahoja, jotka suurimpana osana vuosista tulee, mutta ei välttämättä aina, vaan pysyviä määrärahoja. Ja myöskin nostit hyvin sen esiin, että ruoka-avun saajaahan niin kuin vähemmän kiinnostaa se, että kuka toimii hankehallinnoijana tai jaetaanko rahat valtion apulainsäädäntöön linkittyvän asetuksen kautta, vai heitä kiinnostaa se, että onko ruokaa vai ei. Mutta haluatko tähän kommentoida vaikka Ritva? Joo, kiitos Juhalle kommenteista on ollut hirveän kiva olla mukana tässä prosessissa, koska tulin tähän ikään kuin nyt tämän uuden mallin myötä, ja alussa oli aika kylmääväkin olo, että mitähän tästä tulee, ja nyt sitten näyttäisi kuitenkin, että ihan ei ainakaan täyttä katastrofia ole seuraamassa, ja tosiaan ehkä se isoin huoli tosiaan jatkossa liittyy siihen, että miten meillä riittää sitä jaettavaa ruokaa, koska ehkä sitä tämäkään valtionavustus tai sen vakinaistaminen ei niin kuin ratkaise, että edelleen kuitenkin se hävikkiruoka ja sen jakaminen niin on varmasti se, tai että ikään kuin se jakamisesta aiheutuvat kustannukset on ne, mitä me voidaan avustaa, että ihan sitä ruoan ostamista tämmöisillä keinoilla me emme voi jatkossakaan niin kuin tukea, että se on aika selvä valinta, ja se on ehkä se iso kysymys kaikille, ja siinä varmasti tämä yhteistyö, erilaiset hävikkiterminaalimallit ja tämän tyyppiset on niin kuin kiinnostavia, että voidaanko niillä taklata tätä niin kuin kysymystä. Et ehkä muuta tässä vaiheessa. Kiitos, ja chatissa ollaan myös sitä mieltä, että tämä
pysyvät määrärahat on erittäin hyvä juttu. Ja hirveän isot rahathan ei ole kyseessä, että jos se oli mitä 1 830 000 ja 2 euroa, pidetään tarkkaa kirjaa, niin, ja 195 hakijaa, niin eihän siitä tule kuin mitä 9 400, jos ne menisi tasaisesti, mitä ne ei tietenkään mene, mutta että valtavista rahamääristä ei puhuta tässä. No sitten chatista, tämä on varmaan Johanna Turuselle Siun sotesta. Kuten puhuitkin, että järjestöt tuntee asiakkaat ja tarpeet tosi hyvin, mutta toki sitten, kuten kaikki tiedämme, vapaaehtoisuuteen perustuva järjestelmä voi olla aika hauras. Ja erityisesti, jos jakelija on pieni ja vapaaehtoisuuteen perustuva, ja sitten jos siinä pitäisi vielä lisäksi tehdä erilaista sosiaalityötä ja neuvoa, niin ihmiset on hyvin sitoutuneita, mutta systeemi on hauras. Ja Sirpaniemi kysyykin, että vapaaehtoisten jaksaminen huolestuttaa. Onko tähän jotain hyviä käytäntöjä tai ratkaisuja? Toki muutkin saa vastata, ei tarvitse pelkästään Johanna Turusen, mutta miten saadaan tuettua vapaaehtoisia? Joo, tämä on varmaan semmoinen isompi kysymys ylipäänsä niin kuin järjestöjen kanssa tehtävästä yhteistyöstä, ja jos me mietitään tätä, että meidän jalkautuvan työn kautta osittain voidaan totta kai tukea ja turvata sitä, että me tiedetään, että meillä on ihan muutaman ihmisen varassa näitä toimijoita, ja on tämä riski hyvin tunnistettu, mutta ehkä tässä niin kuin just se, että me madallettaisiin kynnystä myös sieltä järjestöjen puolelta olla hyvinvointialueeseen päin yhteistyössä, miettiä yhdessä niitä ratkaisuja ja ehkä niin kuin luoda sitä pyöreätä pöytää myös meidän järjestötoimijoille, että järjestöt vois myös tätä kautta löytää toisensa ja tehdä yhteistyötä ja yhdistää voimavaroja, että ei toimittaisi niin yksin. Kyllä tämä kaiken kaikkiaan niin kuin Pohjois-Karjalassa on todella tärkeä kysymys, että me saadaan pienissäkin kunnissa pienet toimijat pysymään elinvoimaisina. Kiitos. Ja tosiaan päivän puhujat, jos teille tulee kysymys tai kommentti mieleen, niin rohkeasti kättä pystyyn tai linjaa auki. Mutta sillä välin mä luulen, että tämä on ehkä Turkuun menee. Elisa, anna palaa Elisa ja palaan tähän seuraavaan kommenttiin sitten kohta. Joo, mä halusin tuoda sitten joskus, mä en tiedä kenen puheenvuorosta tuli se idea, kun mä keskityin sitä kirjoittamaan pienen muistiinpanon. Mutta se, että kun on pienituloisia ja opiskelijoita, kelle ei ole sitä niin kun, varasien ruokaa, niin mä oon itse ollut myös Saapas-toiminnassa mukana Kajaanissa. Ja sitten siinä huomasin, mikä on Saapas-toiminta? Saapas-toiminta on niin kun seurakuntien semmoinen niin kun jalkautuva nuorisotyö. Ja sitten niin kun sille, että aika pitkälti ympäri Suomea niitä on, kaikkialla vielä ei ole, mutta Saapas-toiminta järjestää just nuorille kahviloita viikonloppuisin. Sitten me ollaan saapaslaisina niin kuin tuolla kaduilla, missä nuoret on. Sitten myös siellä on saapaslaiset, että pystytään ääritilanteissa viemään niitä päihtyneitä nuoria vaikka kotiin, jos ne alaikäisiä, he eivät selviä sinne. Sitten niin kuin pysytään myös olla mukana siellä, ja sitten festareilla ja muilla tapahtumilla ollaan siellä niin kuin mukana silleen nuorten tukena. Nyt mulle tuli niinku tuosta kahvilatoiminnasta mieleen, että kun meillä on siellä kahvilassa, me ollaan tehty jotain sellaisia, mitä on nakki, sellaisia kuppeja tai jotain muuta, niin ollaan tarjottu pientä syötävää tai silleen. Sielläkin monesti on tullut opiskelijoilta kommentti, että he eivät ole tänään syönyt mitään, jos koulussa on paha ruokaa ja muuta. Sitten tuommoinen pienikin, silleen, jos mä nyt, kun puhun nuorten puolesta ja opiskelijoiden puolesta, niin sitten tuommoinen, että kun on esimerkiksi seurakunnalla saapastahoa tai jotain muita auttavaa nuorisotyötä, keillä on erilaisia noita tällaisia kohtaamispaikkoja nuorille, niin muutenkin siellä pystyy tekemään jotain pientä heidän budjetillaan tai avustuksilla yhteistyötä heidän kanssa. Ja sitten sen mielikuva, minkä mä muutenkin olen nyt saanut, että varsinkin ne, ketkä ovat vähän syrjäytyneempiä ja
köyhiä ja silleen pienivaraisia ja opiskelijoita, niin heille ainoat kohtaamispaikat saattavat myös olla pelkästään sitten ne, mistä saa sitä ruokaa, niin sitten se on myös tärkeää, että sitten siellä kohdataan myös sitten niitä ihmisiä, että ne myös sitten ei myöskään sitten jää yksin tai niin kuin, miten mä sanon sen, niin kuin jalkaudu tai tipu pois siitä, että yhtäkkiä enää tulekaan sinne. Ja on ollut erittäin hyviä kommentteja, haluan sen sanoa, olen oppinut kyllähän älyttömästi taas paljon uutta. Hyvä, kiitos paljon. Haluuko joku kommentoida Elisan puheenvuoroa nuorten kohtaamisesta ja ruoka-avusta, jota jaetaan esimerkiksi nuorisotoiminnan kautta? Ei toistaiseksi, mutta suljemme tämän sydämiimme ja tarkastelemme sitä. Kiitos Elisa. Nyt kysymys tämän varmaan Turkuun. Onko niin, että koulut, päiväkodit ja tilaisuuksien järjestäjät mitoittaa entistä tarkemmin ruoan määrän ja tarjoilut sille, että ruokahävikki laskee koko ajan, mikä on toisaalta hyvä asia, mutta sitten myöskin luo uusia ongelmia ruoanjakeluun? Joo, mä uskoisin, että mitoitus ei pelkästään niin kuin koulujen ja päiväkotien ja tilaisuuksien järjestel, myös kaupat osaa tehdä tarkempia tilaisuuksia, heidän logistiikkajärjestelmänsä lukee asiakasta tarpeita ja asiakkaiden kulutuskäyttäytymisiä enemmän, jolloin myöskään sieltä kautta sitten eteenpäin liikkuvaa apua ei välttämättä ole, mutta kyllä varmasti myös osataan tarkemmin tehdä ja arvioida sitä kulutusta kussakin tapauksessa. Yes. Kiitoksia. No sitten chatista kysytään useampaakin asiaa, mutta otetaan tämä tähän kohtaan, että onko jossain, satutteko tietämään, onko jossain semmoista käytäntöä, että esimerkiksi kotihoito veisi ruoka-apua vanhuksille tai muille kotihoidon piirissä oleville? Onko kukaan kuullut tästä? Johanna, jos täältä kommentoin, niin kyllä meillä kotihoito jonkun verran tätä on toteuttanut ja sitten tehdään kotihoidon ja diakoniatyön kanssa yhteistyötä, että meillä on laaja alue ja pitkiä matkoja, niin sitten etsitään sitä oikeaa toimijaa siihen, erittäin hyvää yhteistyötä tehty. Ja samaten sitten lapsiperheiden kotipalvelu on tässä varmaankin se kolmas toimija. Hyvä, onpas kiva kuulla, että tämäkin mahdollisuus on tutkittu. No sitten chatissa nousi myös kysymys tai ehkä kommentti kielitaidosta. Ja nyt muotoilen sen itse kysymykseksi, että kuten chatissa huomautettiin, niin usein myös vapaaehtoiset on vaikka ikäihmisiä ja sitten puolestaan uusia kielitaitotarpeita on muun muassa sotapakolaisten johdosta tänne tullut. Ja toki se niin kun ruoan antaminen hoituu niin kun, ilman suurempaa kielitaitoa, mutta sitten koska siihen liittyy niin paljon sitä kohtaamista ja auttamista ja neuvomista eteenpäin, niin millainen asia kielitaito on näissä järjestöissä ja ruoka-avun jakelijoilla? Puhutaanko tästä? Onko tämä muodostunut jonkinlaiseksi kysymykseksi? Kysyn ihan kuka vaan, Turku tai Johanna tai Ritva, jos tiedätte tästä asiasta jotain, niin kertokaa. Tästä hiljaisuudesta päättelen, että asia on mahdollisesti pohtittu, mutta ei vielä ratkaistu. Logistiikasta on tullut kysymys. Liittyy siihen, että esimerkiksi Turussa varmaan volyymit on tosi suuria ja se tarkoittaa, että logistiikkaa täytyy miettiä niin kuin todella tarkasti. Kuka vastaa logistiikasta, esimerkiksi kuljetuskalustosta tai muusta? Onko Andri tai
Anna-Mari, osaatteko kertoa Turun tilanteen? No, Turun tilanteessa sen verran, että meillä toimii täällä operaatio Ruokakassi, joka on, niin kuin, on turkulainen toimija, mutta jakelee sitten ruoka-aputoimijoille. He hoitaa tätä logistiikkaa, eli ruoka-apua tuodaan Helsingistä suurimmalta osin. Sieltä saadaan sitä niin kuin jaettavaa ruokaa tänne alueelle, ja he toimittaa sitten seutukunnalle, ei pelkästään Turkuun, vaan myös muille toimijoille. Ja tämä on ehkä semmoinen kanssa ongelma niin kuin tämmöisen kestävyyden kannalta, että et se on niin kuin yhden toimijan taholla. Ja se määrä esimerkiksi on suurimmat osalta tosiaankin sieltä pääkaupunkiseudulta, että tämä kuljetus sinällään jo itsessään kuormittaa resurssitaloudellisesti sitä toimijaa, mutta myöskin sitten ilmastoa. Että tässä on niin kuin tämmöisiä, ei ole nopeita pikavoittoja varmasti saatavilla, mutta joka tapauksessa mä luulen, että se on aika pitkälti aina näiden operaattoreiden hanskassa tämä logistiikkatoiminta. On mua, siis joo, kyllä Helsingissä ja Vantaalla, ja siellä on myöskin näitä ruoka-aputoimijoiden logistisia keskuksia, jotka on esimerkiksi niin kuin seurakuntien ja kaupunkien yhteisessä niin kuin ohjauksessa ja hanskassa, mutta täällä päässä ei sitä ole. Että täällä on vähän erilaisia toimintamalleja. Ja sen takia mä aina niin kuin sanon sitä, että kannattaa pölliä hyviä malleja jostain muualta. Ei tarvitse keksiä niitä itse vaan, että otetaan ja hyödynnetään. Ja nimenomaan vaihdetaan niitä ajatuksia, että se on se ensiarvoisen tärkeä asia. No ehkä siihen hiukan liittyen tuossa jo, olisiko ollut Anri itse asiassa, kun totesi chatissa, että tarvitaan tietoa siitä, miten erilaiset kokeilut on toimineet ja mikä toimii ja erityisesti mikä ei toimi. Haluatko Anri kertoa pikkasen esimerkkejä, millaisia kokeiluja on tehty ja miten ne on menneet? No, mulla on ehkä enemmänkin semmoinen hyvä kokemus, kun meillä oli tämmöinen kuusaika-kokonaisuus muutama vuosi sitten, missä 6 Suomen suurinta kaupunkia teki yhteistyötä niin, että meillä oli yhteinen rahoitus ja me jaettiin ne tehtävät ikään kuin kaupunkien kesken. Mitä Espoo teki, mitä Turku teki, mitä Tampere teki ja niin poispäin. Ja kaikki se, mitä tehtiin, ne kokeilut siellä, niin se jaettiin se tieto. Ja sen jälkeen, kun se kuusaika-hanke päättyi, niin meillä jäi joitain hyviä yhteistyökuvioita edelleen, mutta se ei ollut enää niin systemaattista hyvien käytäntöjen. Ikään kuin, koska se, kun se hanke loppui, niin se hyvä tekeminkin loppui. Me tarvittaisiin enemmän tällaista just näistä kokeiluista ja jakaa sitä, että me kaikki, jokainen kylä ja Niemenmaa ja Notko täällä keksineet pallo tai niin kuin pyörii uudestaan, vaan me tarvittaisiin sitä, että joku kehittäisi jotain ja toinen toista. Me ollaan niin pieni kansakunta, että meillä ei ole varaa tämmöiseen, että me tehdään niin paljon päällekkäistä. Eli tästä mä jaksan aina puhua, että mielellään niin kuin tämäkin, mitä täällä chattiin tuli, että on hyviä kokemuksia, niin sitä pitäisi jakaa. Kiitos. Kyllä, ja Punainen Ristihän järjestää tällaista kohtaamisia erilaisia ruoka-aputoiminnan järjestäjille, niin oletan, että täällä myös hyviä kokemuksia vaihdetaan näissä tapaamisissa ja nettitapaamisissa, toivottavasti ainakin näin on. Hyvä. No sitten kysyn vielä, onko meidän tämän päivän puhujilla kysymyksiä tai kommentteja toisilleen. Sieltä Juha, anna palaa. Kiitos, varsinainen kysymys. Siihen tuli jo vastaus. Mä sen kysyä Turulta nimenomaan sitä ruoka-apukeskusajatusta, että onko sitä viety eteenpäin. Niin mä nyt joka tapauksessa, kun avasin tuon mikin, niin nostan kovasti handua sille saappaalle. Se saapastoiminta on tosi hyvä, eli sitä on noissa festareissa ja sitä on sitten jalkautuvaa. Että se on erittäin hieno järjestelmä. Et meidänkin suvussa on saappaan työntekijöitä, tai siinä toiminnassa mukana olijoita. Ja sitten kielitaidosta sanotaan sen verran, että meillä työttömyyden yhdistysten toiminnassa on etupäässä, tai se toimii etupäässä suomenkielistä, meillä ei ruotsinkielistä yhdistystä tällä hetkellä ole, mutta esimerkiksi Venäjän rajan tuntumassa on paljon sitten venäjänkielistä, ja sitten tietysti ukrainalaisten mukaan tulo on tuonut sitten tarvetta tämmöiseen kielitaitoon, että heitä on niin sitten aavitettu parhaan taidon mukaan. Mutta sitten siitä
avun kotiin kuljettamisesta, niin meillähän oli jo korona-ajalta lähtien, niin monet ruoka-aputoimijat ovat kuljettaneet ruokaa liikuntarajoitteisille ihmisille. Sitä toimintaa on, ja sitten monessa tai useassa yhdistyksessä on myöskin tämmöisiä iäkkäiden ihmisten palvelumalleja, joissa sitten kaiken muun ohella sitten myöskin voi saada sitä ruokaa haettuna. Et lähinnä minä jäin niin kuin miettimään sitä, että kun nyt kuntauudistus tulee ja TYPO-hankkeet ja eli siis työllisyyspoliittiset hankkeet jäävät pois yhdistyksiltä, tai tämä järjestelmä on nyt niin kuin ollaan lopettamassa ensi vuoden aikana, niin Turussahan se on loppunut jo aikaa sitten, kun Turussa on tämä kumppanuussopimusjärjestelmä, joka on sitten laajentunut muillekin paikkakunnille, että eihän tämä rahoitus nyt sitten tule vaikuttaa siihen, että kun saa sieltä ruoka-apurahaa, koska nämä rahoitukset sitten, niitä tarvii myöskin muuhunkin kuin ruoka-aputoimintaan. Että tämmöistä hajanaista tajunnanvirtaa. Kiitos. Kiitos paljon. Otan tähän nyt viimeisen kysymyksen, joka tulee chatista. Muuten menkää, jos ette ole seurannut chattia, niin suosittelen lämpimästi sitä seuraamaan. Minä vilkuilen tuonne kummalliseen suuntaan sen takia, että mun chatti pyörii siellä. Nimittäin siellä on tosi hyviä kommentteja ja myöskin jaetaan kokemuksia ympäri Suomea. Mutta viimeinen kysymys koskee ravintoloita ja kahviloita. Että miten paljon niiden kanssa tehdään yhteistyötä ja vai meneekö niiden hävikkiruoka muiden esimerkiksi rescuen kautta. Ja tietysti ravintoloissa ja kahviloissa on se ongelma, että jos on pieni ravintola tai kahvila, niin sitten se hävikkiruoka on, sitä, se määrä on onneksi tai harmillisesti niin pieni, että sieltä niin kuin kolmen pullan takia niin logistiikka tulee sitten tosi raskaaksi, mutta sitten toisaalta isoissa ravintoloissa ja vaikka jossain työmaaravintoloissa, niin siellähän voi sitten tulla paljonkin hävikkiruokaa per päivä, ja sitten se on usein myös sellaista tuoreruokaa, eli pitää saada saman tien jakoon, niin osaatteko sanoa asiantuntijat tässä, että miten paljon kahvilat ja ravintolat, miten suuri osa ruoka-avusta tulee sieltä? Onko se ihan marginaalinen osa vai onko se merkittävä määrä? Targetoin sieltä nyt vaikka Turun taas. Apua. Niin kuin, ja ravintolatoiminnasta, siis rescue-toiminnasta, siis ravintolathan tekee liiketaloudellista voittoa toivottavasti, niin en tiedä. Mä oon kuullut, Helsingissä on ollut esimerkiksi foorumiro, Helsinki on lähtenyt nimenomaan tähän vapaaehtoistoimintaan, tai siis niin kuin ravintoloiden ruokahävikin ei myymiseen, vaan uudelleen jakoon, että mitä siellä on tehty, mutta Turusta mä en oikeasti tiedä meidän ravintolaskenestä, että mitä siellä tehdään, mutta tämä liittyy koko tähän ruokateemaan myöskin, että millä tavalla myös ravintolatoimijat voidaan sitten jatkossa pääsee mukaan tähän yhteiskehittämiseen, josko sieltä tulisi jotakin avauksia. Mutta en tiedä todellakaan sitä volyymia, sori. Hyvä. Onko Johannalla tai Ritvalla tietoa tarkemmin tähän kysymykseen? Ei ole valitettavasti mullakaan tietoa. Hyvä. Semmoinen näkökulma, että tiedän, että on selvityksessä, en ole vielä kuullut tulosta, että miten niin kuin hyvinvointialueella meidän iso Polkan oma ravintolapalveluita tarjoava ruokaa tekevä taho, että miten sieltä saataisiin sitten niin logistisesti tämä hävikkiruoka ruokakäyttöön, niin tiedän, että on selvityksessä, että on todella iso toimija sitten tähän mukaan. Annis täältä tarkentaa juuri tuosta niin kuin hävikkiruoan jakelusta noista ravintoloiden toiminnasta, juuri niin kuin tuolla Kuisman Hanna mainitsikin, on tuo Food Waste Ecosystem-hanke, jossa nimenomaan kartoitetaan sitä, ja tähän mäkin olen törmännyt, että tämä olisi niin kuin varmasti hyvä benchmarkki myös niin kuin laajemmin toteuttaa, että aina kannattaa hyödyntää muitakin.
Hyvä. Oikein paljon kiitoksia keskustelusta sekä chattiin että tietenkin erityisesti meidän asiantuntijoille. Tämä on ollut hyvin valaisevaa ja toivottavasti on tullut myös erilaisia vinkkejä ja hyviä käytännön neuvoja kaikille, jotka tätä on seuranneet. Nyt seuraava puhuja meillä on Ihmisoikeusliiton Anna Salmivaara. Ja ajatus on tosiaan se, että tämähän ei ratkea pelkällä ruoka-avulla, niin kuin kaikki tiedämme, vaan kuulemme seuraavaksi ihmisoikeusnäkökulman ruoka-apuun sekä oikeuteen saada ruokaa ja tietysti myös riittävää toimeentuloa. Anna Salmivaara, asiantuntija, taloudelliset ja sosiaaliset oikeudet Ihmisoikeusliitossa. Hän on koulutukseltaan valtiotieteiden tohtori globaalin kehitystutkimuksen oppiaineesta, työskennellyt köyhyyteen ja toimeentuloon liittyvien ihmisoikeuskysymysten parissa, esimerkiksi kirkon ulkomaanavussa, kansainvälisessä työjärjestössä ILOssa sekä YK:n ihmisoikeusvaltuutetun toimistossa. Ole hyvä, Anna. Hei, kuuluuko hyvin? Hyvin kuuluu. No niin, hyvä. Kiitoksia esittelystä ja muutenkin kutsusta tulla tähän tilaisuuteen puhumaan, ja onkin ollut todella kiinnostavia puheenvuoroja. Mä vielä laitan tämän mun esitykseni päälle. Otas. Noin, näkyykö? Näkyy. Teille hyvin. Okei. Elikkä aloitetaan sitten. Elikkä mun on tosiaan tarkoituksena puhua nyt, tai nyt puhuttiinkin tuossa äsken keskustelussa jo tämmöisestä käytännöllisemmistä, siitä käytännön toiminnasta, ja mä ehkä palautan tätä keskustelua vähän tämmöiselle yleisemmälle ja ikään kuin normatiivisemmalle tasolle siinä mielessä, että vaikka ihmisoikeudet on niitä kaikkien elämän perusedellytyksiä, niin ne on kuitenkin myös semmoisia oikeudellisia normeja ja sääntöjä toiminnasta. Ja mä ehkä aloittaisinkin tämmöisellä ehkä vähän poleemisella väitteellä, että ihmisoikeus ruokaan ei oikeastaan tarkoita tämmöisessä Suomen kaltaisessa vauraassa valtiossa. Sen ei pitäisi tarkoittaa ruoka-apua. Mutta sitten tuossa vähän tarkemmin, millä mä tätä tulen niin kuin perustelemaan, niin sitten puhun vähän ihmisoikeuksista, mitä ne ylipäätään on, ja sitten mitä se oikeus ruokaan, ja sitten toisaalta oikeus riittävään toimeentuloon, mitä ne tarkoittaa. Ja ihan ekana vaan tälleen muutama pointti siitä, että ihmisoikeuksista paljon puhutaan ja kenellä on oikeus mihinkin, mutta haluaisin korostaa sitä, että kaikki taloudelliset tai siis sosiaaliset ongelmat tai tämmöiset hyvät, tärkeät asiat ei ole välttämättä ihmisoikeusasioita, että ne ei ole niin kuin mielipidekysymys. Me ei voida itse määritellä, että mitkä on ihmisoikeuksia ja mitkä ei, vaan ne on tosiaan semmoisia oikeuksia, mitkä on ihan tarkalleen määritelty valtioiden välisissä oikeudellisissa kansainvälisissä ihmisoikeussopimuksissa. Ja nämä sopimukset sitten sitoo valtioita, mutta valtio ei tarkoita tässä vaan vaikka hallitusta tai eduskuntaa, vaan se tarkoittaa myös kaikkia, jotka käyttää julkista valtaa, eli just hyvinvointialueet, kunnat on ollut täällä tänäänkin on mukana, eli viranomaisia, mutta taas sitten järjestöjä ne ei sinänsä suoraan sido. Ja ehkä vielä muistutuksena, että ihmisoikeuksien ajatus on sellainen, että näihin sopimuksiin on kirjattu ylös semmoiset kaikista tärkeimmät jokaiselle ihmiselle ihan sen ihmisyyden perusteella kuuluvat oikeudet. Ja kaiken perustana on se yhtäläinen ihmisarvo, ja sen takia ihmisoikeustyössä aina keskitytään nimenomaan yhdenvertaisuuden edistämiseen ja ikään kuin siihen, että niiden, jotka on kaikkein heikoimmassa asemassa, niin niiden oikeuksien meidän pitäisi niin kuin saada ne samalle tasolle kuin muiden oikeudet yhteiskunnassa. Sitten ehkä vielä tämmöinen ihan basic selvennys, koska nämä termit menee usein sekaisin. Puhutaan perusoikeuksista ja puhutaan ihmisoikeuksista. Niin kuin sanoin, ne ihmisoikeudet on tosiaan vain ne tietyt oikeudet, mitkä on näissä tietyissä sopimuksissa määritelty. Mutta sitten perusoikeudet on taas sitten ne meidän omassa perustuslaissa määritellyt perusoikeudet. Ja sitten toisaalta Suomen tapauksessa ne on aika lailla pitkälti samat oikeudet, koska silloin kun muutama 10 vuotta sitten Suomessa tehtiin perusoikeusuudistus, niin tavallaan otettiin ne oikeudet, mitkä on siellä
keskeisissä ihmisoikeussopimuksissa. Ja niin kuin puhuinkin, nämä sopimukset tosiaan velvoittaa niitä valtioita, jotka ne on allekirjoittanut ja hyväksynyt osaksi omaa lainsäädäntöä. Ja se, mitä valtion tulee tehdä, niin on ensinnäkin se kunnioittaa oikeuksia. Eli valtio ei voi loukata ihmisten oikeuksia. Se ei voi vaikka estää lasta menevästä kouluun, koska sillä on oikeus opiskella. Toisaalta valtion pitää suojata. Eli esimerkiksi sen pitää huolehtia siitä, että toinen ihminen ei loukkaa toisen ihmisoikeuksia, vaikkapa sen tulee säätää lailla, että toisen hengen riistäminen on rikos, ja huolehtia niin kuin sen ehkäisemisestä. Mutta sitten tämä, kun puhutaan vaikka oikeudesta ruokaan, tämmöisistä niin kuin materiaalisista oikeuksista, niin erityisen keskeinen on tämä valtion velvoite toteuttaa niitä oikeuksia. Ja se tarkoittaa edistämistä. Sitä, että valtio tekee aktiivisia toimenpiteitä, että nämä oikeudet tosiasiallisesti toteutuisi. Eli se ei voi vaan niin kuin vierestä katsoa, että joo, kaikilla on oikeudet ja kunhan niitä ei rikota, niin kaikki on hyvin. Vaan julkisen vallan velvollisuus on näitä viedä eteenpäin. Ja käytännössähän tämä tapahtuu sitten lakeja säätämällä, toisaalta niitä toimeenpanemalla ja erilaisia politiikka- ja muita ohjelmia, palveluita järjestämällä, esimerkiksi vaikka siellä kunnissa tai hyvinvointialueilla. Ja sitten toki myös tuomiovallalla on sitten julkisen vallan edustajana velvoite tehdä ihmisoikeusmyönteistä lain tulkintaa. Ja nämä julkisen sektorin velvoitteet tulee niistä Suomen allekirjoittamista sopimuksista, mutta sen lisäksi ne on vielä erikseen kirjattu sinne meidän perustuslakiin. Eli ihan jokaisen kunnankin viranomaisen velvoite on siinä työssään edistää ihmisoikeuksia. Se on perustuslaillinen velvoite. Mutta mennään sitten tähän ruokateemaan, päivän teemaan, ja puhutaan vähän siitä, että mitä se oikeus ruokaan sitten oikeastaan tarkoittaa. Ja ihan ekaksi laitetaan tätä vähän kontekstiin, eli tässä on kyse tämmöisestä ihmisoikeuksien ryhmästä kuin taloudelliset, sosiaaliset ja sivistykselliset oikeudet, jotka on sitten määritelty samannimisessä YK:n TSS-sopimuksessa. Ja ne on, siihen kuuluu just oikeus ravintoon, veteen, asumiseen, terveyteen, tämmöisiä, mitä on ajateltu, että nämä on niin oleellisia ihmisarvoisen elämän edellytyksiä, olosuhteita, että ne on turvattava jokaiselle. Mutta sitten nämä, toisin kuin vaikka se oikeus elämään, joka on sitten, ei kuulu tähän oikeusryhmään, joka on semmoinen oikeus, että se joko toteutuu tai sitten se ei toteudu, niin nämähän on semmoisia oikeuksia, että niitä valtion tulee koko ajan edistää asteittain. Ja se riippuu siitä, että onko kyseessä vauras maa, niin kuin Suomi, vai onko kyseessä joku hyvin köyhä maa, joku kehitysmaa usein, jolla ei ole sit ihan samalla tavalla resursseja käytettävissä. Mutta että se ikään kuin se periaate on se, että kunkin valtion se resurssien taso, siitä riippuu se, miten pitkälle menevää toimintaa sen on tehtävä. Ja se velvoite on hyödyntää kaikki käytettävissä olevat resurssit. Ja tähän liittyy myös se, että esimerkiksi se valtion on vaikka veroilla myös kerättävä niitä resursseja. Että se ei niin kuin tavallaan voi nostaa käsiä pystyyn ja sanoa, että ei ole rahaa. Ja päämääränä sitten koko ajan, mitä sen valtion on asteittain tavoiteltavaan, se, että ne ihmisoikeudet kaikille toteutuisi täysimääräisesti. Mutta sitten on myös tämmöisiä minimivelvoitteita. Ja jokaiselle oikeudelle on määritelty ihan semmoinen, että mitä se ihan minimitasossa tarkoittaa. Että vaikka oikeuskoulutukseen, niin se ilmainen peruskoulu on se minimitaso, joka ihan jokaiselle pitäisi ensisijaisesti turvata, ennen kuin lähdetään sitten tarjoamaan vaikka ilmasta, vaikka Suomessa sitten pystytään tarjoamaan muillakin asteilla ilmastokoulutusta, mutta jossain köyhemmässä maassa pitäisi niin kuin lähteä siitä, että kaikki lapset pääsisi edes sinne niin kuin perustasolle. Sitten näihin TSS-oikeuksiin kuuluu myös ajatus siitä tämmöistä heikennyskiellosta. Eli valtiolla ei ole ikään kuin lupaa heikentää niitä oikeuksia. Tai se on mahdollista hyvin tiukasti määritellyin ehdoin. Että silloin valtion tulisi osoittaa, että nyt nimenomaan meillä ei ole resursseja, on vaikka talous niin täysin romahtanut,
sanotaan vaikka joku Kreikka finanssikriisin yhteydessä vetosi siihen, että nyt on niin kuin tämmöinen velkatilanne menossa. Mutta silloinkin on se minimitaso turvattava, että sen alle tavallaan ei saisi mennä. Ja on erityisesti suojattava ne heikoimmassa asemassa olevat ihmiset. Eli tavallaan se valtio ei voi miten tahansa lähteä niitä heikentämään. Mutta nyt tämän kontekstin jälkeen ehkä tämä ruoka. Ja se, mikä minusta on niin kuin ehkä oleellista ymmärtää, on se, että vaikka tässä TSS-sopimuksessa, vaikka oikeus ruokaan on ehdottomasti tämmöinen tunnustettu ihmisoikeus, niin sille ei ole mitään omaa sinänsä pykälää siellä sopimuksessa, vaan se on osa tätä oikeutta tyydyttävään elintasoon. Se välillä käännetään suomen kielessä myös riittävä elintaso, ja me Ihmisoikeusliitossa käytetään sitä riittävä käännöstä siitä adequate-termistä. Ja tässä, kun puhutaan, se sopimuksen 11 artikla puhuu tästä oikeudesta tähän tyydyttävään elintasoon, niin siinä se sanoo, että se käsittää, tämä elintaso käsittää riittävän ravinnon. Ja siinä toisessa kohdassa ikään kuin myös tunnustaa, että on tämmöinen perusoikeus olla vapaa nälästä. Sitten toi ihmisoikeusjärjestelmä toimii niin, että on se sopimus, missä on ihan vaan tämä basic-teksti, että on tämmöinen oikeus, mutta se, että mitä se käytännössä tarkoittaa, niin sen tätä sopimuksen toimeenpanoa valvova komitea, eli tässä tapauksessa tämmöinen TSS-komitea, niin se kirjoittaa tämmöisiä yleiskommentteja johonkin tiettyyn teemaan liittyen. Niin tämä yleiskommentti 12 käsittelee oikeutta ruokaan, sen voi ihan googlaamalla etsiä, ja siellä määritellään, että tämä oikeus ruokaan toteutuu silloin, kun jokaisella ihmisellä on aina fyysisesti ja taloudellisesti saatavilla riittävästi ruokaa tai keinot sen hankkimiseen. Eli tässäkin tämä, että sitä ruokaa on saatavilla, niin korostuu toi, että se voi olla niin kuin, se tarkoittaa sitä, että sitä on taloudellisesti ihmisen mahdollista hankkia. Sitten toinen määritelmä. YK:lla on tämmöisiä erityisraportoijia myös tietyistä teemoista, niin tämä oikeus ruokaan -teeman erityisraportoija myöskin korostaa sitä, että se oikeus ruokaan tarkoittaa sitä, että on se pääsy joko suoraan tai ostamalla siihen riittävään ja asianmukaiseen ruokaan. Eli se, mitä tässä ehkä se keskeinen pointti on se, että se oikeus ruokaan tarkoittaa sitä oikeutta tulla toimeen sillä tavalla, että voi hankkia sitä ruokaa itselleen tai perheelleen, paitsi jos, tai pystyä sitä itse tuottamaan, mutta ehkä nykyään yleensä on kyse siitä ostamisesta. Ja sitten tässä valtion velvollisuudet, no just se kunnioittaminen, valtio ei saa niin kuin estää sitä tapahtumasta, sen pitää suojata, ettei joku toinen toimia estä ihmisiä nauttimasta oikeudestaan ruokaan, mutta sitten tässä on tämä keskeinen tämä edistämisen velvoite, toteuttamisen velvoite. Eli se valtion pitää aktiivisesti edistää sitä, että ihmiset pääsee niihin resursseihin ja että heillä on semmoinen toimeentulo. Ja tässä sosiaaliturva on sitten keskeisessä asemassa semmoisille ihmisille, jotka ei jostain syystä pysty työssäkäymisen kautta hankkimaan sitä toimeentuloa. Ja sitten ruoka-apu oikeastaan tulee kyseeseen tämmöisenä ihmisoikeusvelvoitteena vasta silloin, kun on päällä vaikka joku tämmöinen katastrofitilanne, vaikka joku luonnonkatastrofi, jolloin niin kuin ihmisten ei ole mahdollista hankkia sitä ruokaa tolleen niin kuin laajemmin. Niin silloin valtion tulisi sitten vaikka jakaa ruoka-apua, ja silloin saattaa olla, että vaikka kansainvälisen yhteisön on myös tultava. Siitä tulee niin kuin heillekin velvoitteita tulla auttamaan. Että tästä ihmisoikeusnäkökulmasta tavallaan se pääpointti on se, että ruoka-apu, se on väliaikainen apu ja se ei saisi olla muuta kuin väliaikaista apua. Että siinä mielessä, ja tämä ei tarkoita mitenkään, että etten pitäisi tai ettei ihmisoikeusnäkökulmasta ruoka-apu työ olisi erittäin tärkeää työtä, totta kai se on. Siinä turvataan sitä ihmisten elämää. Mutta se idea on se, että valtio, että tavallaan toi ehkä ministeriön puheenvuoro siitä ruoka-avun rahoituksen turvaamisesta, niin se kuulostaa ihmisoikeusnäkökulmasta kyllä hyvin huolestuttavalta. Että tämä on väliaikainen apu, joka ei puutu niihin taustasyihin,
että vaikka se on tärkeä toimintaa, niin on riskejä, että se vie sen huomion niistä todellisista syistä, joista aamulla toki puhuttiin ensimmäisissä puheenvuoroissa näistä toimeentulo- ja köyhyyden ongelmista, mutta myös, että niihin ei lähdetä hakemaan ratkaisuja niihin todellisiin ongelmiin, koska ratkaistaan ikään kuin tällä väliaikaisella ruoka-avulla. Ja sitten se, että se normalisoi hyväntekeväisyysajattelua. Ja hyväntekeväisyyskin toki ehdottomasti on positiivinen asia, mutta näin valtion tasolla se voi heikentää ajatusta siitä, että tässä on kyse perus- ja ihmisoikeuksista, jotka valtiolla nimenomaan on velvollisuus toteuttaa. Ja että se tavallaan, että me enempi ja enempi mennään siihen suuntaan, että järjestöt hoitaa ja valtiokin antaa järjestöille rahaa hoitaa ruoka-apua, niin se voi, se niin kuin ikään kuin avaa ovia jatkossakin sille, että valtion ei oikeastaan tarvikaan sitten ehkä niin paljon miettiä sitä ihmisten toimeentuloa, kunhan jaetaan sitten ruokaa, että kaikki pysyy hengissä. Sitten, mä en olekaan muuten nyt huomannut katsoa aikaa, mutta muutama pointti kuitenkin, että tavallaan ne tosiaan ihmisoikeussopimukset velvoittaa sitä valtiota, mutta toki ruoka-aputoimijoillakin on sitten vastuu esimerkiksi huolehtia siinä omassa toiminnassaan siitä, että se on syrjimätöntä ja yhdenvertaista. Just esimerkiksi tämmöiset ruoka- sen jakelun saavutettavuuden kysymykset, myös se, että siitä on vaikka tietoa eri kielillä, tai että sinne pystyy tulemaan ihmiset, joilla on esimerkiksi liikkumiseen liittymiä rajoitteita, niin se olisi toki tärkeää. Ja toki tuo ihmisarvoinen kohtaaminen ehdottomasti, ja se mikä tässä on korostunutkin, ja se on minusta ihan mielettömän tärkeää, että monella ruoka-aputoimijalla onkin se ajatus, että tämä on ikään kuin tapa päästä puuttumaan muihin ongelmiin ja sitten tukea sitä ihmisen omaa aktiivista toimijuutta, ei niin, että ihminen on vaan semmoinen ikään kuin almujen passiivinen vastaanottaja. Mä ehkä sanoisin muutaman pointin tästä, että mitä se oikeus riittävään toimeentuloon sitten tarkoittaa, ja se on usein ihmisoikeus tekstissä osana tai yhdistyy tähän sosiaaliturvaoikeuteen. Siinä YK:n TSS-sopimuksessa, mistä olen nyt puhunut, siinä on ikään kuin omat pykälänsä molemmille, tälle elintasolle, mihin kuuluu myös se ravinto, ja sitten sosiaaliturva. Mutta sitten meillä on myös keskeinen instrumentti Euroopassa, Euroopan sosiaalinen peruskirja. Niin siinä tavallaan ei puhuta ravinnosta, ruoasta erikseen, vaan siinä on tämä nimenomaan oikeus sosiaaliturvaan, jonka tulee mahdollistaa se vähimmäistoimeentulo, joka ikään kuin epäsuorasti sitten tarkoittaa, että pitää olla mahdollista hankkia ravintoa. Mutta sitten olennainen tosiaan on Suomen kontekstissa toki ihan ensisijaisesti meidän oma perustuslaki. Ja siellä on toi 19. pykälä, jossa puhutaan ensinnäkin siitä, että meillä on nämä sosiaaliturvan tämmöiset tarpeet, mitkä liittyy siihen, että ikään kuin ajatuksen, että ihminen normaalioloissa kävisi töissä. Ja sitten on työttömyys, sairaus, vanhuus, vaikka äitiys, työkyvyttömyys, jolloin sitten ihminen saa perusturvaetuutta. Ja sen lisäksi on sitten tämä viimesijainen turva, eli vaikka ihmiselle ei olisi ikään kuin täyttyisi mikään noista olosuhteista, niin silti on oikeus siihen välttämättömimpään toimeentuloon. Ja käytännössä se on ollut sitten meillä se toimeentulotuki, mikä sitä turvaa. Sitten olennainen kysymys tietty, ja tästä tänään ollaan puhuttukin, että no, miten se oikeus tähän riittävään toimeentuloon sitten toteutuu. No, ja tässä nyt mä tuon tämän ihmisoikeus näiden valvontaelinten näkökulman. Eli YK:n taholta on Suomi saanut kritiikkiä sosiaaliturvan riittämättömästä tasosta. Ja erityisesti viimeiset tämmöiset päätelmät Suomen omaan raporttiin tuli vuonna 2021. Silloin tämä komitea kehotti Suomea nimenomaan välttämään sosiaaliturvaheikennyksiä ja erityisesti sitä, että ne kohdistuisi kaikista heikoimmassa asemassa oleviin ihmisiin. Ja sitten samalla tavalla, tai oikeastaan vielä voimakkaampia moitteita on tullut sitten Euroopan sosiaalisten oikeuksien komitealta. Se on toistuvasti todennut
sinne on viety myös tämmöisiä järjestökanteluita useita kertoja. Se on todennut, että useat Suomen perusturvaetuudet on liian alhaisia tämän peruskirjan edellyttämään tasoon. Ja lisäksi se on, tämä ei ole varsinainen Suomea erityisesti koskeva kommentti, mutta se on yleisesti ratkaisuissaan korostanut sitä, että sosiaaliturvajärjestelmää ei tule muuttaa tämmöiseksi sosiaaliavustuksiin, niin kuin on Suomen toimeentulotuki perustavaksi. Ja nyt oikeastaan itse en sen ihmeellisempiä lopputuloksia tähän esitä, vaan ennemminkin tämän kysymyksen, että nuo moitteet Suomi on saanut jo ennen tätä uuden hallituksen näitä sosiaaliturvaheikennyksiä, joista tänään onkin jo ollut puhetta, niin miten se julkinen valta Suomessa käytännössä turvaa sen jokaisen oikeuden pystyä hankkimaan se ravinto itselleen ja perheelleen. Että mä haluaisin tavallaan palauttaa ehkä tämän keskustelun sinne, että kyllä se on se valtio, jonka pitäisi ihmisoikeuksien näkökulmasta ne keinot siihen pystyä miettimään. Ja me Ihmisoikeusliitossa ainakin nyt todella suurella mielenkiinnolla seurataankin, että mitä meidän perustuslakivaliokunta sitten sanoo näistä sosiaaliturvaa heikentävistä lakiesityksistä, mitä sinne eduskuntaan on nyt viety, että siellä tulee aika tämmöiset, ehkä tämmöiset kohtalon hetket, me ajatellaan Suomen sosiaaliturvan ihan tulevaisuudenkin kannalta, että millä tavalla siellä linjataan, miten siellä huomioidaan nämä Suomen ihmisoikeusvelvoitteet. Mutta ehkä tämä oli niin kuin se, mitä mä olin ajatellut puhua, ja kiitoksia tästä mahdollisuudesta. Ja meidän Ihmisoikeusliiton ehkä tuossa vielä linkit, jos haluatte, niin seuratkaa ihmeessä. Ja esim. ihmisoikeudet.net-sivulta löytyy myös tietoa suomen kielellä ihmisoikeuksista. Se ei tajua tuossa lukea. Mutta joo, kiitos. Kiitos oikein paljon, Anna. Ja otamme tähän yhden lyhyen vastauspuheenvuoron. Ritva, me tiedetään kaikki, että sinä et henkilökohtaisesti ole vastuussa Suomen valtion päätöksistä nyt tai edellisinä vuosikymmeniä, mutta saat silti tämän epäkiitollisen tehtävän vastata Ihmisoikeusliiton melko ankaraankin kritiikkiin, mitä tulee sekä siihen, että ensisijaisesti valtion pitäisi pitää huolta siitä, että ihminen voi itse hankkia ruokaa ja että tällainen ihmisoikeusnäkökulmasta tällainen järjestelmä, mikä meillä on, niin itse asiassa ei ehkä ole kaikkein paras tai edes ok. Ja sitten siihen, että Suomi saa moitteita jatkuvasti, ynnä sitten tämä viimeinen kysymys, että mitä aiotaan tehdä. Joten Ritva, tällaisiin pieniin kysymyksiin nyt pyydämme sinua vastaamaan. Joo, kiitos ja hyvä, kun spiikkasit jo tämän vastauksen mahdottomuudenkin tähän valmiiksi. Ja kiitos Annalle tosi hyvästä esityksestä ja allekirjoitan siitä tietysti ihan kaiken, koska eihän nämä ole millään tavalla poliittisia kysymyksiä, että Suomi tosiaan on sitoutunut näihin niin kuin ihmisoikeuksia koskeviin sopimuksiin ja meidän perustuslaki asettaa nämä tosi niin kuin perustavaa laatua olevat oikeudet just toimeentuloon ja turvaamiseen ja sitten riittäviin sosiaalipalveluihin. Ja samoin olen kiinnostuneena nyt sitten seuraamme, että mitä sieltä perustuslakivaliokunnasta tosiaan saadaan, minkälaisia lausuntoja näihin niin kuin uudistuksiin liittyen. Että tietysti tämmöisenä niin kuin virkamiehenä on myös ihan kiinnostavaa nähdä, että minkälaisia uudistuksia jatkossa, ikään kuin mikä se liikkumavara on. Että tietysti meillä on myös tarve uudistaa sosiaaliturvaa joltain osin, ja tämä tuottaa myös semmoista tietoa asioista. Ja jaan myös tämän ajatuksen, se oli tuossa mun esityksessä ensimmäisenä pointtina, että julkisella vallalla ehdottomasti on ensisijainen vastuu, ja olen koko ajan kantanut huolta siitä, että tämä ruoka-apu ei saa korvata missään nimessä meidän sosiaaliturvassa tätä osuutta. Ja toisaalta sitten, kun tiedän ruoka-aputoimintaa ja niin kuin sitä niin kuin puolta, että minkälaista myös niin kuin omistautumista asialle ja myös se puoli, että kaikki eivät sitten ihan syystä tai toisesta sieltä julkisesta
palvelujärjestelmästä aina joka tilanteessa kuitenkaan saa sitä apua, niin mä näen, että tässä tämmöinen niin kuin yhteiselo on tarpeen, ja yritin niin kuin sitä omassa puheenvuorossa tuoda esille, että myös se niin kuin jatkuvuus sinne järjestötoimijoille on siinä mielessä perusteltua, että siellä niin kuin sit ihmiset jaksaa sitä työtään tehdä, ja tuossa aikaisemmissa puheenvuoroissa nousi just tätä myös vapaaehtoistyön toista puolta, että on ikääntyviä vapaaehtoisia ja on niin kuin myös sit sitä, niin kuin sitä, he ottavat vastaan paljon sitä semmoista palautetta, mikä on myös raskasta kantaa, eli on paljon niin kuin tämmöistä tarvetta myös niin kuin sille semmoiselle tuelle sillekin työlle, että kiitoksia esityksestä, en osaa tähän nyt tietenkään mitään sen suurempaa sanoa, ehkä vielä palaan siihen parlamentaariseenkin komiteatyöhön, että tavallaan sitten myös tätä kehittämistä voitaisiin viedä eteenpäin niin, että siihen löytyisi niitä tiettyjä jaettujakin niin kuin suuntia, ja varmasti niitä niin kuin jossain määrin löytyykin, mutta että mielenkiintoa myös minulla siihen, että mitäs perustuslakivaliokunta näistä nyt käsittelyssä olevista esityksistä toteaa. Kiitos. Kiitoksia Ritva, ja kuten ollaan tässä nyt kuultu, niin ruoka-apu ja köyhyys on mitä suurimmassa määrin ihmisoikeuskysymyksiä ja myös mitä suurimmassa määrin poliittisia kysymyksiä, ja näitä ei voi toisistaan erottaa. Nyt loppuyhteenvedon tulee meille esittämään Susanna Uusi-Pohjola, joka on Suomen Punaisen Ristin hyvinvointi- ja terveysyksikön päällikkö. Susanna, mitä me ollaan tänään opittu? Kiitos Marja, siinäpä vasta kysymys. Mä koitan jotenkin tiivistää tätä mun mielestä äärimmäisen mielenkiintoista ja monipuolista keskustelua, jota me ollaan saatu käydä tämän aamupäivän aikana. Ensinnäkin lämmin kiitos jokaiselle tänään puheenvuoroja käyttäneelle ja Marja sulle keskustelun johdattamisesta ja myös kaikille aktiivisesta keskustelusta tuolla chatin puolella. Minua tosiaan pyydettiin tiivistämään tämän monipuolisen aamupäivän antia tähän webinaarin päätteeksi ja koitan sitä tässä nyt jotenkin tehdä. Tämän webinaarin tavoitteenahan on ollut tarkastella köyhyyttä ja ruoka-apua kolmesta eri näkökulmasta, sitten avuntarvitsijoiden näkökulmasta, kuulla millaisia ratkaisuja julkinen sektori tarjoaa ja mitä ratkaisuja on kehitteillä ja miten köyhyys ja ruoka-avun tarve näyttäytyy ihmisoikeusnäkökulmasta. Ruoka-aputoiminta juontaa juurensa tosiaan sinne 90-luvun laman aikaan, ja silloin se ruoka-avun järjestäminen oli reagointia akuuttiin tarpeeseen. Ja niin kuin me ollaan moneen kertaan tästä aamupäivän aikana todettu, niin nyt 2023 me ollaan tilanteessa, jossa ruoka-avusta on tullut pysyvää ja pääosin vapaaehtoisvoimin edelleen toteutettavaa toimintaa. Eli alkujaan hätäavuksi tarkoitettu toiminta on tullut, siitä on muodostunut monille välttämätön ja pitkäaikainenkin avun muoto. Avun tarve määrittää auttamista edelleen. Ajatus siitä, että kun ihminen tarvitsee ruokaa, niin sitä on järjestettävä. Mutta kuten todettu, niin samanaikaisesti meidän pitäisi kuitenkin pyrkiä siihen, että ruoka-avun tarve on poistettavissa. Viime aikoina ja viime vuosien aikana on raportoitu jatkuvasti myös avun tarpeen kasvusta. Samanaikaisesti me tiedetään, että kiristynyt taloustilanne ja nousevat kustannukset, vähenevä lahjoitusruoka on heikentänyt sitä ruoka-avun toimintaedellytyksiä. Me kuultiin todella monipuoliset puheenvuorot eri näkökulmista, lapsiperheiden, opiskelijoiden, työttömien ja ikääntyneiden näkökulmista siitä, mitä köyhyys ja ruoka-avun tarve tänä päivänä on. Ja ne näkökulmatkin kertoo siitä moninaisuudesta, että ruoka-apuun turvaudutaan hyvin monenlaisissa elämäntilanteissa. Ja tässäkin keskustelussa on käsitelty teemaa niin eläkeläisten, pienitulosten, asunnottomien, opiskelijoiden, lapsiperheiden, yksinhuoltajien, turvapaikanhakijoiden ja paperittomienkin näkökulmaa ainakin keskustelussa tuolla sivuttiin. Vaikka tilanteet on erilaisia, niin aamupäivän puheenvuorossa aika selkeästi minusta kuuluu sellainen samankaltainen viesti, että se tilanne aiheuttaa ahdistusta ja huolta, hätää,
eriarvoisuuden ja arvottomuuden kokemusta ulkopuolelle jäämisestä ja semmoista toivottomuutta. Ja avunsaajien kokemuksista on kuultavissa myös se kasvava huoli tulevaisuudesta ja siitä, että kiristyykö toimeentulon edellytykset edelleen. Mä pikkasen sivuan erityisesti Sonja Kekkosen, Pelastakaa lapset ry:n Sonja Kekkosen puheenvuoroa, koska itse aina olen oppinut elämän varrella. Lapset on opettanut mulle todella paljon ja viime päivinä otsikoihinkin on noussut erityisesti tämä pienitulosten perheiden lasten hätä ja ruokapulan kasvu nimenomaan tämän lapsen ääni. Raportin myötä ja mun mielestä lasten ehdottomat ratkaisut oli hyvin semmoisia konkreettisia ja inhimillisiä, että lapset toivoo, että sitä ruoka-apua olisi tarjolla, ilmaisia harrastuksia, mutta myös aitoja kohtaamisia ja tukea yksinäisyyteen ja sosiaalisiin taitoihin. Mun mielestä se lasten toive sanottaa hyvin meidän kaikkien yhteisen toiveen, että meitä kuullaan ja kaikkia autetaan. Näkökulmissa nousi esille myös kysymys siitä, että onko eettistä olla jakamatta ruokaa ja se, kuinka kaikkein heikommassa asemassa olevat tarvitsee sen riittävän sosiaaliturvan lisäksi kokonaisvaltaista kohtaamista ja tukea ja kuinka tärkeää on ohjaus ja tuki palveluiden piiriin. Nämä näkökulmat valottaa meille sitä ruoka-avun tarpeen nykytilannetta, että siellä taustalla ei ole yhtä yksittäistä syytä, vaan ruoka-avun tarpeeseen ja siihen tilanteeseen vaikuttaa monet eri syyt, elämäntilanteet ja vaiheet, mutta yhteistä on se kokemus siitä, että se oma toimeentulo ei riitä perustarpeisiin ja arjen täyttää huoli ja toivottomuuskin siitä, että miten selviää tästä viikosta ja tulevista päivistä. Puheenvuorossa nousi mun mielestä hyvin esiin sellaisia yhteisiä teemoja myös siitä köyhyyteen liittyvästä stigmasta, siitä yhteiskunnan palvelujen saavutettavuuteen liittyvistä kysymyksistä ja köyhyyden heikentävästä vaikutuksesta terveyteen ja hyvinvointiin ja myös kokemuksia sitä ihmisarvoisesta elämästä. No sitten oli mielenkiintoista kuulla keskustelua siitä, että minkälaisia erilaisia ratkaisuja on tällä hetkellä käytössä ja mihin suuntaan toimintaa pitäisi kehittää. Ja taustana ehkä, että me kuultiin sit laajasta ja osittain pysyvästä toimeentulo-ongelmasta, josta yhteiskunnan on otettava vastuuta ja siitä, että toimeentulon riittämättömyyttä ei voida paikata ainoastaan kansalaistoimilla ja vapaaehtoisuuteen tukeutuen. Ratkaisuissa ja yhteisessä keskustelussa nousi esille yhteistyö- ja yhteiskehittämisen tarve, selkeästi ne kanavat sille julkisen ja kolmannen sektorin väliselle yhteistyölle, toimijaverkoston merkitys, toisaalta myös järjestö- ja kansalaistoiminnan merkitys ja vahvuudet, mutta sitten myös tämä ilmiön monimuotoisuus, kuinka se linkittyy syrjäytymiseen, yksinäisyyteen ja siihen, että me tarvitaan uudenlaisissa tilanteissa uudenlaisia ratkaisuja ja sektorirajat ylittävää yhteistyötä. Yhteistä vastuunkantoa, peräänkuulutettiin innovatiivisia ja rohkeita kokeiluja ja myös niistä viestimistä ja jakamista, hyvien käytäntöjen ja onnistumisten jakamista. Mutta siellä peräänkuulutettiin myös jalkautuvaa sosiaalityötä, yhteisöllistä toimintaa ja sen merkitystä. Ja toisaalta sitten myös sitä julkisen sektorin roolia ja vastuuta turvata kaikille riittävä perustoimeentulo. Keskustelussa vilahti myös logistiset ratkaisut, hävikkiruuan jakamiseen liittyvät kehittämismahdollisuudet, ja näitähän kysymyksiä pohditaan muun muassa tämän webinaarin järjestävän ruoka-avun järjestökoordinaatio näissä kokoomissa työryhmissä, jotka keskittyy nimenomaan niin kuin näihin kysymyksiin. Mutta yhteenvetona ruoka-aputoimijoiden ja viranomaisten välistä yhteistyötä tarvitaan lisää. Ruoka-avun taustalla tai ruoka-avun tarpeen taustalla vaikuttaviin syihin ei siis vastata kolmannen sektorin seurakuntien toteuttamalla ruoka-avulla, vaan ruoka-avun ja järjestöjen välisen yhteistyön rinnalle on kehitettävä sitä julkisen sektorin hyvinvointia ja terveyttä edistävien toimintojen saavutettavuutta. Ja tässä muun muassa jalkautuva työ nousi esille. On tärkeää varmistaa, että ruoka-avun saajat on tietoisia tuista ja palveluista, joihin he ovat oikeutettuja ja tietävät, miten niitä hakea. Ruoka-apua koskevista selvityksistä ja tänäänkin eri puheenvuoroista me ollaan kuultu, että ruoka-avun saajien joukossa esimerkiksi toimeentulotuen alikäyttö on yleistä. Vapaaehtoistoiminta on ketterää ja lähellä ihmisten arkea. Se tavoittaa avun tarvitsijoita matalalla kynnyksellä ja usein myös heitä, jotka ei syystä tai toisesta ole heille kuuluvien palveluiden saavuttamia.
Ja tästä syystä nimenomaan julkisen sektorin hyvinvoinnin ja terveyttä edistävien toimintojen jalkautumisella ruokahapuun on mahdollista tavoittaa nimenomaan näitä, jotka on pudonnut sen järjestelmän ulkopuolelle ja tukea heidän selviytymistä arjessa kokonaisvaltaisesti. Ruoka-avussa kohdatut ihmiset kertovat tilanteista, joissa monet elämiseen vaikuttavat haasteet on kasaantunut siihen liittyy se, että kun taistelee tällaisten kysymysten kanssa arjessa ja sen arjessa selviytymisen kanssa, niin ei välttämättä ole voimavaroja ja kykyä hakea apua, vaikka olisi siihen oikeutettukin. Ja tällöin sosiaaliturvaan liittyvä asioinnin helpottaminen ja neuvonnan lisääminen ruoka-apujen yhteyteen olisi tärkeää. Ihmisoikeusnäkökulmasta oikeus ruokaan ja riittävään toimeentuloon on ihmisarvoisen elämän edellytys. Kuten on todettu, niin kuin aikaisemmissa puheenvuorossa todettiin, että se perusturva ei aina riitä elämiseen johtuen sen alasta tasosta tai korkeasta elinkustannuksista tai muista syistä. Ja Anna Salmivaara Ihmisoikeusliitosta nostikin hyvin esille sitä jokaisen oikeutta siihen ruokaan ja riittävään toimeentuloon. Mutta myös siihen, että siihen se ruoka-apu ei ole ratkaisu, vaan tarvitaan muita ratkaisuja. Ruoka-apu on tärkeää auttamistyötä ja siinä avun tarvitsijalla on mahdollisuus saada sen ruoan lisäksi myös muuta tukea palveluohjeesta ja tukea arjessa selviytymisen tueksi. Ja tästä näkökulmasta on tärkeää se, että ruoka-apuun saataisiin lisää enemmän osallistavan toiminnan elementtejä, ohjausta ja neuvontaa, sitä hyvinvoinnin ja terveyden tukea ja sitten osallisuutta ja yhteisöllistä tukevia elementtejä ilman osallistumispakkoa. Tällä hetkellä vapaaehtoiset järjestää monia erilaisia yhteisöllisen ruoka-avun muotoja ja kohtaamispaikkoja, terveyspisteitä ja ohjausta ja neuvontaa. Mutta vaikka sitä toimintaa toteutetaan vapaaehtoisvoimin, niin tänäänkin on todettu useampaan otteeseen, että on tärkeää tunnistaa myös se tuen ja resurssien tarve vapaaehtoisten koordinointiin ja tukemiseen ja toiminnan kehittämiseen ja myös niitä tiloja, joissa sitä toimintaa voidaan järjestää. Ja tämä edellyttää jatkossa myös resursseja. Ehkä lopuksi mä ajattelen, että haasteiden edessä se yhteistyön merkitys kasvaa ja se on kuulunut jotenkin tämän aamupäivän aikana. Ruoka-avun vapaaehtoistoiminnassa se yhteistyön merkitys on tunnistettu koko ajan selkeämmin ja ratkaisuja on etsitty yhdessä yhteistyössä lisääntyneiden haasteiden edessä. Ja jotenkin on ollut mun mielestä tänään hienoa kuulla jokaisessa puheenvuorossa se yhteistyö ja yhteiskehittämisen merkitys. Punaisen ristin näkökulmasta Punaisen ristin toimintaa ohjaa 7 periaatetta, joista yksi on inhimillisyys. Ja se tarkoittaa inhimillisen kärsimyksen estämistä ja lievittämistä. Ja se on Punaisen ristin tärkein tehtävä ja toiminnan päämäärä. Ja erityisesti se heikoimmassa asemassa olevien auttaminen. Ruoka-aputoiminnassa se merkitsee sitä kokonaisvaltaista kohtaamista, hyvinvoinnin ja osallisuuden tukemista ja sitten myös huomion kiinnittämistä siihen avun saavutettavuuteen. Mulle se henkilökohtaisesti tarkoittaa myös toivoa ja toivon ylläpitämistä ja mä ajattelen, että siihen tarvitaan aina toista ihmistä kunnioittavaa kohtaamista ja yhteistä ymmärrystä. Ja tässä on mun mielestä yksi vapaaehtoistoiminnan erityinen vahvuus, että ollaan lähellä ihmistä, mennään sinne, missä avun tarvetta on, reagoidaan avun tarpeeseen ja ennen kaikkea välitetään se viesti siitä, että ei olla yksin. Ehkä tähän loppuun. Me ollaan tänään kuultu köyhyyden ja toimeentulon haasteiden vaikutuksista ihmisten hyvinvointiin ja terveyteen, pohdittu ruoka-avuun liittyviä eettisiä kysymyksiä, mutta samanaikaisesti kun me vastataan siihen akuuttiin avun tarpeeseen, niin tulee muistaa eri puheenvuoroista esille noussut ajatus ja näkemys siitä, että ruoka-apu on tarkoitettu väliaikaiseksi ja samalla kun me kehitetään sitä avun tarpeeseen vastaamista, sitä ruoka-aputoimintaa, niin meidän täytyy etsiä ratkaisuja niihin taustalla oleviin juurisuihin puuttumiseen. Ja mä oon iloinen siitä, että läpileikkaavasti pitkin näitä puheenvuoroja on kuultu yhteistyön merkityksestä, halusta etsiä ja löytää ratkaisuja. Ehkä mä päätän siihen, mikä on tänään usean otteeseen todettu, että jokaisella on oikeus
tulee olla oikeus riittävään toimeentuloon, ruokaa, osallisuuteen ja mahdollisuuteen vaikuttaa. Ja se pitäisi olla meidän yhteinen tavoite, että jokainen ihminen voi kokea arvostusta, osallisuutta ja mahdollisuuksia vaikuttaa omaan elämään ja omassa yhteisössä. Kiitos. Ne olivat erinomaiset loppusanat. Lämmin kiitos, Susanna. Kiitos myös kaikille meidän muille puhujille tänään. Olette olleet erinomaisen hyviä ja olemme oppineet teiltä hirmu paljon, saaneet teiltä sekä tietoa että tukea. Samoin kaikille chatissa kommentoineille täytyy sanoa, että aika paljon näitä webinaareja vedän ja harvoin on noin laadukasta chattikeskustelua. Hyvä te. Kiitos yleisölle siitä, että kuulitte, osallistuitte ja myöskin kiitos työstänne, nimittäin te kaikki teette tämän asian parissa tavalla tai toisella työtä. Nyt te olette saaneet palautelomakkeeseen linkin tuolla chatissa. Niille, jotka ovat ilmoittautuneet, niin se lähetetään myös sähköpostitse. Olisi mahtavaa, mikäli voisitte uhrata muutaman 10 sekuntia elämästänne, ja se johtaa myös laadukkaampiin webinaareihin jatkossa, joten pyydän, täyttäkää se. Tämä webinaari tallennettiin, joten jos teillä on kollega, joka haluaa sen nähdä, tai tietenkin jos haluatte itse sen katsoa uudestaan ja uudestaan, niin voitte sen tehdä. Ja lisäksi teille lähetetään, jos olette ilmoittautuneet tähän, niin materiaalit sähköpostitse myöhemmin, eli nämä esitykset, voitte niitä katsoa ja jakaa ystävillenne. Oikein paljon kiitoksia, lämpöä ja valoa marraskuuhun, ja teette valtavan tärkeää työtä. Kiitoksia.